No niin. Mulla ei kuulu peliäänet. Nyt kuuluu. Vähän ehkä kovalla. No niin, eli Sly Raccoon Euroopassa, USAssa, Sly Cooper and the Thievius Raccoonus, kommunityssä ihan vaan Sly 1. Ja tänään on kategoriana All Keys, eli ei tehdä näitä World Skippejä, vaan kerätään kaikki avaimet. Kyllä. Ja lähdetään ihan suoraan pelaamaan. Tässä tulee kivasti aikaa sitten selittää, niin onko meillä ajanottaja valmis? Siellä ollaan valmiita. Tulee, eli aika alkaa 3, 2, 1 lenkille. Lenkille. Ja tässä tosiaan alkuun vaan kuollaan 4 kertaa. Joo. Tässä tosiaan tarkoituksena saada heti alkuun tämä charmi, mikä on tämän pelin tämmöinen NS-extra elämäpiste tässä, mikä estää kuolemisen siinä, että jos me otetaan damagea. Ja alussa nopein tapa siihen on tosiaan kuolla 4 kertaa. Tämä johtuu siitä, että tässä pelissä on niin sanottu you suck value. Tämä on ihan oikeasti pelinkehittäjän termi tälle. You suck value on semmoinen, mikä trackkaa, että miten paljon me ollaan feilattu tai kuoltu näitä tässä pelin aikana. Ja jos se arvo kasvaa tarpeeksi korkeaksi, niin silloin kun peli lataa kentän, niin sitten me antaa meille suoraan tällaisen charmin, mikä tässä tapahtuu justiinsa. Sieltä vedettiin Pariisi-skippi ekana. Tämä on tosiaan skippaa tosi paljon tästä ensimmäisestä tutorialin levelistä. Tässä normaalisti pitäisi mennä tuonne poliisipäämajan sisälle, hakea yksi voltti, puhua Karmelitan kanssa ja kaikkea. Ja me skipattiin tämä niin kuin tuossa jakki tässä parissa 10 sekunnissa vaan koko Pariisin ohi. Ja se meni ekalla vieläpä, että me ollaan nyt Pariisista päästä pois. Tässä tehdään myös semmoinen juttu, että normaalisti tuossa pyörisi tämmöinen välianimaatio, mikä on semmoinen 2 minuuttia pitkä, mutta tällä PS3-versiolla, millä me tänään pelataan, sillä pystyy ohittamaan nämä välianimaatiot sillä, että me käynnistään peli uudelleen heti, kun sen lataus alkaa. Tämä johtuu siitä, että peli tallentaa tuossa heti, kun se aloittaa tuon animaation, jolloin nyt, kun me poistetaan pelistä ja tullaan takaisin, se heittää meidät heti se ensimmäiseen tällaiseen tallennuskohtaan siinä, missä se on viimeksi on checkpointti, ja se on nyt tuolla turvatalossa, minne oltiin just menossa. Ja näitä pelirasetteja tullaan muutaman kertaa just tekemään tämän runin aikana, sillä säästää huomattavasti. Vaikka nämä, niin kuin me poistetaan pelistä, tullaan takaisin peliin, niin siinä tietty menee jonkun aikaa, mutta koska ne välianimaat on sen verran pitkiä, että joissain kohtiin, niin se on kyllä ihan hyödyksi tähän ajan kannalta. Tosiaan tässä Bentley nyt selittää, että no niin, hienosti tehty, hyvin vedettiin Pariisissa, saatiin sieltä tiedostoja, vaikka emme mitään volttia sieltä avattukaan. Normaalisti siellä tosiaan saataisiin holvista tämmöinen salain jotkut tiedot, mistä taas selvisi vähän asioita ja auttaisi sitten meitä etenemään tässä tarinan aikana, mutta me nyt skipattiin se, mutta se ei onneksi ollut pelin osalta tarpeellinen. Ensimmäinen kenttä tosiaan, tai maailma, tässä on tämä, mennään tänne Isoon Britanniaan, täällä on tämmöinen hieno sateinen mesta, missä tämän pääbossin ralei, mutta kuten äsken skipattiin välianimaatio sillä, että me ohitettiin se tällä pelin uudelleenkäynnistymällä, me tehdään se ihan uudestaan nytten jälleen kerran. Tässä tulee myös ensimmäinen tämmöinen iso ero tuohon alkuperäiseen PS2-versioon ja nyt tähän tänään runattavaan remasteroituun PS3-versioon speedrunin kannalta. Jos me tätä pelattaisiin sillä alkuperäisellä versiolla, niin meillä olisi käytössä semmoinen aloitustiedosto, mikä me aina runin alussa ladataan, joka antaisi meidän skipata noin välianimaatiot ihan vaan sillä, että panetaan kolmionappulaa. Mutta silloin, kun tätä remasteroitiin, tätä latausmekaniikkaa muutettiin siltä osin, että se ei ole mahdollista tehdä sellaista tiedostoa tähän alkuun, mikä taas johtaa siihen, että meidän on pakko nämä skipata just sillä pelin uudelleenkäynnistämisellä. Nyt päästään tähän ensimmäiseen varsinaiseen leveliin, A Stealthy Approach, eli joku hiipiminen eteneminen. Ja se lähtee sillä käyntiin, että me heti mennään out of boundsiin. Tuossa tehtiin semmoinen trikki kuin boost jump, mikä on sinällään kolmoishypyn tapainen. Jos me käytännössä 2x-inputtia tehdään framien sisällä, jonka jälkeen se antaa meidän vähän korkeamman hypyn. Ja sitten se, kun tehdään 3x-inputti, niin se antaa meille vähän lisäkorkeutta vielä. Nyt Jaki kans koittaa lainata tosi tarkan skipin tässä, jos meidän tarkoitus olisi juurikin pikkasen vaan koskettaa tuota vesiosuutta,
ja sitten pudota tuonne voidiin. Se kuitenkin heittää meidät takaisin, sitä näyttää tosi hyvältä tällä hetkellä ainakin. Voin sanoa, että syke on muuten pikkusen korkealla. Joo, katsellaan. Tässä olisi tarkoitus mennä ihan tuonne avaimella. Näyttää, kyllä. Kyllä. Siis tämä on todella vaikea temppu ja Jaki veti sen just ykösellä. Et se on kyllä aivan huikeeta. Tuossa toi siis tosi tarkka sinänsä, koska ensinnäkin se, että me päästään tuonne kivelle, minkä jälkeen me hypätään sinne veteen. Se, että me päästään sinne, meidän pitää tehdä sen tyyppisiä superhyppyjä, jotka ei päivitä slain sijaintia. Se onnistuu sillä tavalla, että me painetaan neliöitä just ennen, kun me pudotaan maahan, niin heti sen jälkeen meidän pitäisi taas olla jo hyppäämässä. Ja niitä pitää pysyä, tosi tiukkaa out of bouncea, ja jos tekee yhdenkin pienen virheen, niin se on tosi iso time lossi, koska joutuu heti alkuun, ja mahdollisesti jopa menettää ton charmin. Se tehtiin tosiaan ekalle ja tosi hyvä alku runille. Toinen kenttä, mitä me lähdetään tekemään, on tämmöinen The Far Down Below. Tämä on tämmöinen vähän erityyppinen siinä mielessä, kun se Stealthy Approach oli tosi semmoinen avoin kenttä, niin me ollaankin täällä nyt vähän suljetussa tilassa, joten täällä ei ole mahdollista oikein tehdä mitään samanlaista lentämisen ja temppua kuin mitä tuossa edellisessä. Tässä on mennään suht lineaarisesti eteenpäin. Tuossa toi saattoi vähän näyttää hauskalta, että vähän jouduttiin hyppäämään ohi, mutta sillä itse asiassa kipattiin tosi pitkä kutskene, mitä tuossa normaalisti tulisi, jos vaan etenisi kasuaalisesti eteenpäin. Sillä, että me pikkasen tuonne oikealle hypättiin vähän lähestulkoon out of bouncea niin kuin tuollaisen putken päälle ja sitä kautta, niin saatiin skipattua se sieltä kutskene, mikä on kyllä suht pitkä ja iso säästö nyt tässä vaiheessa. Tässä on myös tärkeää, että me saatiin äsken yksi lisächarmi. Näitä charmeja käytetään sekä tietyissä skipeissä ja lisäksi tällä, kun tämä on kuitenkin aika vaikea kategoria monessa mielessä, että saattaa vahingossakin ottaa damagea. Charmit on tosi hyödyllisiä. Tuossakin optimoitiin just tätä, että just sen verran vaan käytettiin tuota hyrrää tai mitä pyörimisjuttua, että saatiin tuo kivi just tuohon seinän kohdalle. Näin saatiin toinen avain tässä. Näitä tosiaan 7 joka maailmassa. Tuossa käytettiin myös tekniikkaa, mikä on nimeltään key skip. Eli tuossa normaalisti, kun sä otat tuon avaimen, mikä nähtiin myös ensimmäisessä levelissä, niin siinä on aina sellainen pakotettuna sellainen tietynlainen animaatio, jossa se ottaa sen avaimen haltuunsa ja laittaa sen reppuun ja on tyytyväinen. Sen pystyy skippaamaan sillä, että pausettaa pelin just samalla hetkellä, kun sen avaimen ottaa haltuunsa, jolloin pystyy taas poistumaan levelistä. Autosave tulee aina heti siinä kohtaa, kun avainetaan haltuun, jolloin sitten taas peli on tallentanut siinä pausettamisvaiheessa. Tuossa käytiin tuossa Cunning Disguise-tehtävässä, että skipataan yksi kutskene, mutta myöskin, että me avataan se leveli, me pystytään myöhemmin pelkästään vaan mapin kautta menemään sinne. Se on tuolla vähän vaikeassa paikassa, niin säästää vähän aikaa, että sinne ei tarvitse enää toista kertaa juosta kauempaa. Juurikin näin. Tässä pelissä on käytössä just tämmöinen karttasysteemi, jonka avulla Sly pystyy varppaamaan suoraan levelissä toiseen, mutta ne levelit on auki ainoastaan silloin, jos sä oot käynyt niissä jo etukäteen. Eli nyt esimerkiksi, kun me käytiin siellä Cunning Disguise-kentässä, niin nyt me voidaan vaan mennä avaamaan se kartta, sitten valita se leveli ja varpataan sinne suoraan. Eli on todella hyödyllinen ja tullaan käyttämään monta kertaa hyväksi tätä karttaa kanssa. Tässäkin tämä kenttä Into the Machine. Tämäkin on tosi tämmöinen lineaarinen, putkimallinen. Mennään eteenpäin. No niin, eipä sitten otettukaan sitä. siitä haluttiin ottaa yksi extra life, mutta näitä onneksi tulee vielä jatkossakin lisää. Tämä on tosi pitkä ja tässä on tosiaan todella pahasti käy, jos tulee tuo game over ja joutuu aloittamaan alusta. Joku saattaa huomata, että täällä on silloin täällä näkyy noita checkpointteja tuollaisia. Tossakin näkyy just tämmöinen sininen rakennelma, tossakin näkyy, saatiin just checkpointti. Eli jos nytten kuoltaisi, niin sitten myös spawnataan tähän edelliselle checkpointille. Silloin jos meillä elämiä on nolla ja kuollaan, niin tapahtuu game over, jolloin nämä kaikki checkpointit on vähän niin kuin turhia siinä vaiheessa. Ja se peli lataa meidät takaisin kartan alkuun. Joo, kuten sanottua, tämä on kyllä tosi pitkä ja monitasoinen tämmöinen kokonaisuus, tämä Into the Machine. Tässä tosi, toi sarmen menetys tuossa äsken ei itse asiassa haitanut, koska meidän pitää menettää se kuitenkin, että kohta tulee semmoinen yksi pieni skippi kautta optimisaatio. Kyllä, tässä tosiaan tullaan kuolemaan tarkoituksella. Tuolta näette tuon checkpointin, mikä just aktivoitiin. Ja nyt kun me kuollaan ja rämpytetään X:ää, niin Sly vaan ponnahtaa ilmaan aivan jostain kumman syystä. Ja sillä taas ohitettiin tuo pieni hissin kaltainen, tuossa toi yksi mäntä, mitä käytetään hyväksi, että päästään tänne ylätasanteelle. Mutta jos me kuollaan, niin tehdään toi
aina checkpoint launchi, niin me pystytään se tekemään vähän nopeammin. Tässä taas tehtiin keyskippi ja saatiin toi kolmas avain käyttöön. Oikein mukavasti on mennyt tähän mennessä. Seuraava leveli on High Class Heist. Siinä on taas toi ekstra elämä tässä sopivasti tässä ennen kenttää, että otetaan se sieltä haltuun. Tässä tosiaan, vaikka aloitetaan viidellä elämällä aina tämä peli, niin koska me tehdään alussa se Void Drowni ja halutaan siihen se Charmi, niin se tarkoittaa, että meillä on käytännössä yksi elämä vaan käytössä tässä alussa. Jotenkaan senkin takia on tosi hyvä, että me otetaan vähän näitä lisäelämiä aina silloin tällöin. Tosiaan tämä High Class Heist, tämäkin on heti jo vähän erilainen. Tässä on vesielementtejä mukana. Tuolla tuo avain näkyy keskellä tällaista NS-areenaa, joka taas on vedellä ympäröity. Tuossa taas tutustiin näihin, onko nämä nyt maja vai mursuvartioita, jotka voi olla vähän ikäviä, tekee tuollaisia mahaplätsejä. Siihen liittyy yksi temppu, minkä pystyy tehdä noilla mursuvartioilla, jotka lennättäisiin tiettyihin suuntiin. Mutta nekin on kyllä tosi vaikeita ja saattaa kyllä aiheuttaa harmaita hiuksia. Varsinkin näin maratonsetuvissa. Kyllä, juurikin näin. Me päästiin oikein hyvin kiertämään kaikki ansat ja vedet ja saatiin toi neljäs avain. Näitä on vielä kolme jäljellä tässä ensimmäisessä maailmassa. Tässä feilasin ton keyskipin, eli olisi tarkoitus pausea peli ja mennä suoraan mappiin, niin nyt mentäisi tänne Cunning Disguiseen, missä käytiin aikaisemmin, mutta pari sekuntia meni, mutta no, pari sekuntia. Joo, se nyt ei ole niin paha. Tuossa just nähtiin se kartan käyttö, eli nyt kun me oltiin täällä käyty aikaisemmin, niin voitiin vaan nopeasti valita tuolta kartasta oikea taso ja päästä tänne. Tässä olisi tarkoitus tässä Cunning Disguise-kentässä käyttää hyväksi tynnyriä ja kulkea sen avulla tämän kartan läpi, mutta ei me sellaisia tarvita. Me voidaan mennä ihan ilmakin ja tässäkin yksi esimerkki, että alertataan toi vartija, että otetaan sen huomio, jolloin sitä kautta saadaan se houkuteltua vähän meitä lähemmäs tuota tappamista varten. Tässä otetaan hyvä charmi, sitten tullaan käyttämään tuossa toisessa maailmassa. Nyt tulee vähän vaikeampi skippi tässä vaiheessa. Tosi tarkka hyppy, jolla olisi tarkoitus saada let's grabi tuolta ylätasanteella, jolta saataisiin kipattua tosi paljon tämän gameplaypia. Ja toisella meni, loistavaa. Tässäkin taas normaalisti pitäisi mennä sen tynnyrin kautta ja väistää noin turretit, mutta juurikin näin. Mennään aidan kautta ja päästään hyppäämään avaimelle. Toikin on tuossa oli kaksi tosi tarkkaa hyppyä. Ensin se let's grabi tuohon ylätasanteelle ja sitten toi aidan päälle hyppy. Jos toi aidan päälle hyppy vähänkin on vinossa, niin saatat joko meet oikealta ohi ja tulet, sua ammutaan niillä turreteilla, tai sitten vasemmalle ja sä tiput koko sen mapin tuonne alatasalle. Molemmat on pahoja, mutta tämä meni ekalle ja se on tosi hieno juttu. Sitten nähdään minun lemppariskippini, joka myös Any%ssa käytetään, eli tämmöinen räkäpallohyppy. Juurikin näin. Ja se meni ekalla, jes, loistavaa. Tosiaan käyttää Any%ssa siinä, että päästään tuonne ihan loppukanuunan luokse skippaamalla noin ensimmäiset kolme avainta. Normaalistihan tänne mapin toiseen hubiin pääsee sillä, että avaa lukottia generaattorista, tuhoaa sen ja sitten menee yhden putken kautta, mutta tuolla räkäpallohypyllä me skipattiin se käytännössä kokonaan. Ja senkin takia se on Any%ssa just käytössä, koska siellä me ei noita avaimia halutakaan. Meneekö? Kyllä, sieltä. Tosi iso skippi. Siis toi säästää todella paljon aikaa, toi yksittäinen hyppy tuossa. Normaalisti pitäisi mennä sinne lentokoneen päälle, mutta jos me mennäänkin toiseen suuntaan ja tehdään tosi tarkka niin sanottu game jumpi, eli otetaan siitä tuosta köydestä ensin vähän vauhtia, sitten sen jälkeen tähän tosi tarkka tuplahyppy, niin päästään ihan tuonne mapin loppuun. Ja tuolla säästää tosi monta kymmentä sekuntia. Tuossa myös nähtiin, että minkälainen se keyskippi on silloin, kun se onnistuu optimaalisesti, eli peli ei varsinaisesti ala edes lataamaan sitä animaatiota, vaan suoraan päästään ulos mapista samalla, kun sulla ei ottaa se avaime. Niin sinne tarvitsee latausta odottaa. Joo, nämä pausittamismekaniikat, silloin, on, voi olla vähän mielenkiintoista tässä Slay 1. Silloin, kun sä normaalisti pausitat pelin, niin sitten peli pikkasen hidastuu ennen kuin se kokonaan pysähtyy. Mutta toisaalta, jos meillä on jonkinlainen pelin sisään dialogi käynnissä, kuten vaikka noin Bentleyn holvidialogit, niin silloin tätä hidastumista ei tapahdu, vaan se pausitus tapahtuu heti.
Ja siitä tiedosta on hyötyä monessakin tapaa. Esimerkiksi tuossa, kun me käytiin ensin siinä holvin lähellä, niin se aktivoi Bendlin yhden dialogin, joka taas mahdollisti sen, että kun me pausittiin ja exitettiin levelistä, niin siinä sen exit level napin painalluksen jälkeen peli ei ollutkaan hitaassa moodissa enää, vaan meni ihan normaalia tahtia, jolloin me saatiin se avain siinä sen aikana. Nyt on monen lempitaso tästä, näin sarkastisesti sanottuna, eli Treasure in the Depths, tai aare-syvyyksissä, tuttavallisemman ihan vaan ravut. Tässä pitää 40 tällaista aare-arkkua saada, se, ja estää myöskin, ettei nämä ravut täältä, oi, ravut saa noita yhtäkään. Jos yksikin niin kun menee noiden rapujen mukana tuonne mapin ulkopuolelle, niin sitten tämä feila ei joudu koko jutun alusta, mutta se meni ekalla, yes. Aivan loista. Tosi upeasti on mennyt tyllä tämä ensimmäinen maailma. Saatiin nyt kaikki avaimet ja nyt mennäänkin enää vaan loppubossin jäljellä, eli a rally. Ja nyt kun on 7 avainta, niin saadaan tämä kanuna avattua ja sitä kautta peli lähettää meidät tuonne loppubossin luokse. Eniprosenttisesti tämä pystyttäisiin skippaamaan tuo avainvaatimus sillä, että me tehtäisiin niitä superjumppeja, mitkä ei päivitä slain sijaintia, jolloin sitten pystytään tiettyyn kohtaan jäämällä linkoamaan slai käytännössä ton kanunan triggerin läpi, mikä taas, koska pelissä pelinkehät ei ole miettinyt hirveästi, että mitä nyt tarvii tehdä tuossa ennen kuin nuo triggerit on aktiivisia, niin se vaan heittää meidät suoraan tänne loppubossiin käytännössä. Mutta se on sitten eniprosentissa. All keysissä on vähän optimaalisempaa vaan avata ne lukot. Tämänkin kutskainen olisi voinut skipata käynnistämällä konsolin uudestaan, mutta mä oon ajoittanut mun konsolireseetit sillä tavalla, että tää on nopeampi katsoa kuin resettaa. Joo, tässä pelissä on muutama just tämmöinen kutskinen, mitkä justiin se, kun Jaki sanoi, niin voi skipata, mutta on myös sellainen tosi lähellä sitä, että miten paljon ne säästää aikaa. Että optimaalisillakin konsoleilla tämä saattaa maksimissaan säästää ehkä pari sekuntia, jos käynnistää pelin uudelleen. Just vaikka tällä konsolilla, millä Jaki tällä hetkellä pelaa, niin on just hitaampaa se, jolloin on parempi vaan katsoa tämä kutskinen tässä pois. Sitten onkin pelin ensimmäinen bossi kyseessä, Raleigh, ja tämä on tosi tämmöinen erittäin perinteinen tasoloikkapelin bossi, eli tässä on useita eri osioita, ja aina vähän noi hyökkäykset muuttuu. Ja jokaisen hyökkäys niin kuin tällaisen sarjan jälkeen, niin kuin sitten taas Sly pystyy käyttämään tuota keppiä hyväksi ja lyödä Raleita. Se on tämmöinen ihan pieni optimisaatio, eli me odotetaan, että Raleigh on menossa jo ylöspäin, niin silloin ei tule semmoista pientä animaatiota, että tuo Raleigh lentää tuonne veteen ja sinne mennään hukkua. Kyllä, se on tämmöinen todella pieni optimisaatio, mutta me otetaan kaikki, mitä vaan irti saadaan. Sitten toki viimeinen osuus tästä fightista, ja se on vähän erilainen, siinä otetaan hyppimään tuon kielen yli. Tämä on 6 hyppyä ja sen jälkeen tähän viimeinen hitti ja sieltä saadaan, ja kyllä, sieltä. Tuossa saatiin se viimeinen hitti, joka taas sitten rekisteröi sen bossin suoritetuksi avasmaailman 2, mutta me ei haluta sitten katsoa sitä loppuanimaatiota, siinä menisi ihan hirveän kauan, joten parempi on vaan pausuttaa peli ja sitten mennä kartan kautta takaisin tänne hideouttiin. Ja silläkin säästää tosi paljon. Siinä olisi ensin ollut se normaali katskine, missä Raleigh valittaa, että ai, sinä löit minut. Ja sen jälkeen olisi vielä semmoinen sarjakuvamainen animaatio ollut vielä seikin jälkeen. Mutta siinä oli maailma ykkönen. Se on pakko sanoa täällä vierestä katsottuna, että se meni kyllä tosi hienosti kyllä Jakilta. Että oli kyllä varmaan cleanen ykkösworldin, mitä on pitkään aikaa vetänyt. Joo, se meni tosi hyvin. Nyt lähdetään maailma kakkosen pariin, eli tuossa kun me skipataan vähän näitä animaatioita, niin vähän jäi tuo lore näkemättä, mutta tosiaan tuossa Raleigh mainitsi tuossa lopussa, että Mesa Cityssä on tämmöinen Mugshot-niminen, tai suomalaisesta Kovanaama-niminen. Tai Majuri Turpakuva. No jo, Majuri Turpakuva, kyllä. Semmoinen gangsteri, ja sillä se on ollut kans tässä varasviisikossa mukana, joka tämän Sly vanhemmat on ollut listimässä, ja omistaa myös vähän noita Varkauden käsikirjan sivuja, niin me halutaan ne takaisin. Tässä tosiaan vähän tuosta loresta taas skipattiin, mutta ei ole niin justiin. Tässä tosiaan halutaan toi meidän Varkauden käsikirja takaisin, mikä toi pelin nimikin on jenkkiversiossa, eli Thievius Raccoonus. Sitten tuossa on Kleidus. Sanokaa hei Kleidukselle. Siinä on Kleidus-koira. Itse asiassa, jos olette tarpeeksi avannut voltteja, niin pystyy niinku radiokikaren avaamalla näkemään näiden
vihollisten nimet. Ja sitäkin kautta tiedät, että on yksi koira on Cleedus. Tuossa koitettiin tehdä tämmöinen katskinen skippi, mikä olisi toiminut sillä tavalla, että me oltaisiin just avattu tämä Binokycom, eli radiokiikari, ja sitten liuuttu käytännössä tämän, mikä tämä nyt onkaan, tämän alustan ulkopuolelle ja tiputtu veteen. Ja siinä tavalla olisi pystytty skippaamaan tämä. Pikkasen oltiin liikaa vasemmalla, mutta ei haittaa. Tuo ei ole onneksi tosi hirveän pitkä kutskinen. Ja plus nyt meillä on yksi ylimääräinen charmi. Joo, charmeista on kyllä hyötyä, että niitä on kyllä hyvä olla. Parempi olla liikaa kuin liian vähän. Tässä nimittäin tosi paljon sellaisia levelejä, missä saattaa kyllä sattua ja tapahtua, niin silloin on hyvä olla nyt charmeja käytössä. Jos odotetaan ihan hetki, olisin ehkä kerennyt, mutta mieluummin pelaan varman päälle. No, ei sit otettukaan. Joo, sieltä. Nyt on ihan niin suunnitelmien mukaan nyt on hopea charmi tässä vaiheessa käytössä. Mistä tämä jännityksen piikki? Jännityksen piikki voi olla, että kyllä. Maratonissa sattuu ja tapahtuu. Tosiaan charmisysteemi tässä toimii sillä tavalla, että normistahan slailla ei ole charmia, mutta slai pystyy kaksi eri charmia pitämään hallussaan. Tämä ensimmäinen on hopea charmi, jos tulee toinen charmi sen päälle, niin se muuttuu kultaiseksi charmiksi. Eli käytännössä kaksi hevosen kenkää, eli kaksi tällaista. Kaksi kertaa voisi ottaa damagea ennen kuolemista parhaassa tapauksessa. Tämä on tämmöinen tyypillinen PlayStation 1-2 peli, että kuolet kerrasta. Kyllä. Vähän samalla niin kuin Crash Bandicoot-peleissä, niissä alkuperässä on ne maskit käytössä, niin nämä hevosenkengät toimii vähän samalla periaatteella. Tässäkin mennään vähän out of bounds kautta. Nyt tässäkin on taas yksi kutskene, mikä halutaan skipata tässä, missä vähän katsellaan, että aha, mikäs kasino paikka tämä oikein onkaan. Ja siitä hienosti mentiin tuon kaskinen strikkerin ohi. Ja ensimmäinen, itse asiassa anteeksi, toinen kenttä tässä maailman kakkosessa on nimeltään Boneyard Casino. Tuo ekahan oli Rocky Start, eli kivinen alku. Mehän ei vielä mennä tähän. Totta. Me käydään täällä vähän samalla tavalla kuin oli tuossa maailman ykkösessä, me käytiin vain Cunning Disguisessa. Tässä on enemmän tällä levelin routettamisessa on taas kyse tässä. Säästetään vähän aikaa, ei tarvitse liikkua takaisin tuolta seuraavaan leveliin, mihin mennään, niin ei tarvitse tulla sieltä takaisin, niin kuin nähdään, että on hirveän kaukana täällä. Kyllä. Joo, täällä on tämä Murray's Big Gamble-leveli, mikä on, jos näin huomataankin, tosi kaukana täällä oikealla mapin puolella, niin sillä, että me käydään ensin tuolla Boneyard Casinolla nopeasti avaamassa se käyttöön, niin sillä taas säästään se aika, mikä menisi, että me käytetään täältä tahkes pois. Ja lisäksi lisäjippu on kanssa siinä, että koska me skipattiin se alkukutskene, jos me vaan niinku, me voidaan myös karttaa käyttää siihen, että me mennään tuonne hubin alkuun käytännössä, niin siinä on se ikävä, että jos me mennään sinne, niin se aktivoi sen kutskene, mikä me koitettiin just äsken skipata, jolloin me ei sitä pystytä käyttämään hyväksi. Tämänkin takia me mentiin sinne Boneyard Casinolle ensin. Tässä on vartija spavnaa joka kerta aina samaan paikkaan, eli me vaan tiedetään, mihin ne spavnaa, niin me voidaan tappaa ne saman tien, kun ne spavnaa. Ja yritetään tosiaan tappaa ne mahdollisimman nopeasti, että Möri liikkuisi mahdollisimman paljon, ei paljon pysähtelisi. Joo. Tämä on teknisesti ottaa autoscrolli, mutta tätä taas hidastaa. Aina se, kun Möri pelästyy huomaan tuollaisen vartijan, niin se estää Möriä liikkumasta. Muuten Möri etenee just tällaiseen tasaiseen tahtiin. Oho, eipä ammutakaan tuonne. Kyllä, siellä on semmoinen beitti jollekin, jos on kasuaalisesti ton saattanut ampua, niin sen kyllä huomaa, että siellä ei ollutkaan mitään vartijoita. Siellä on pelintekijä pikku jekku. Tässäkin huomataan, että kun tiedetään, minne ne vartijat tulossa, niin voidaan automaattisesti jo ampua oikeaan suuntaan. Ja myös nämä raketeilla on kivan iso hitboxi, eli voi ampua vaan noiden seinien läpi noi vartijat. Ja raketaisi myös sun huomioon, että jos osut Möriin, ei hätää, vaikka olisikin charmi, niin sä kuolet joka tapauksessa. Niin. Siinäkin mielessä kannattaa aina olla varovainen tuolla, jos sä tuossa parissa kohtaa ammutaan kyllä tosi läheltä Möriä, niin siinä saa olla pää kylmänä, kun tähtää. Tuo Mörin käyttö on vähän erilaista kuin jos on sellainen kakkosta tai kolmosta vaikka pelannut, niin tässä Möriä käytetään just näissä minipeleissä aika paljon hyväksi. Tässä on muutamia levelejä, missä tulee käyttöön. Ja tuossa tosiaan huomattiin se, kun me käytiin toi Boneyard Casino avaamassa tuossa pelin maailman alkuun, niin päästiin suoraan kartan kautta tänne. Nyt on kivasti rahaa, saadaan kohta toinen charmi, koska seuraavaksi tulee yksi aika vaikea skippi. Ja sitä ennen tehtiin just aika iso skippi kanssa, mikä tosi paljon kyllä skippastaa movementtia. Normaalisti pitäisi kiertää hirveän pitkä reitti, mutta tuossa just kun me kierretään tuommoinen damage play, niin oikealla autetulla hypyllä, niin päästään hyppäämään suoraan tänne alatasanteelle.
Sitten katsotaan, tässä on toinen tosi iso skippi, katsellaan miten tässä käy. Saatiin kivasti onneksi toi kultainen charmi, että saadaan pari yritystä tähän. Tai semmoista parikymmentä sekuntia säästäisi, jos menisi ekalla yrityksellä. Ihan ei. Tässä olisi tarkoitus saada tuosta pelikoneen reunasta Let's Grabi, mutta sitä hankaloittaa tosi paljon se, että tuossa on tällaisia näkymättömiä seiniä, minkä takia joudutaan kiertämään tosi kaukaa tuosta tuon alusta. Ui, se oli kyllä tosi lähellä. Olemme tullut hyviä yrityksiä. Kokeillaan vielä kerran. Joo. Ja vielä kerran voi yrittää. Ei, lähellä kaikki kolme, mutta kyllä, siinä oli lähellä, mutta ihan ei riittänyt. No, ei se mitään. Kierretään vähän. Joo. Näytään kiertoreitti. Voidaan sitten palata siihen, että mihin kohtaan tuolla olisi päässyt tuossa lopussa. Toiko semmoinen parikymmenen sekunnin skippi, mutta ei onneksi mikään maailmaa. Maailma ei tuhoudu sillä, että joudutaan vähän täällä kiertämään kanssa. Tässä on tällaisia rulettipyöriä, mitkä täällä PS3-versiolla itse asiassa vähän kivempiä kuin PS2-versiolla, sillä siinä saattaa joskus käydä niin, että slai klippaakin vähän näiden läpi ja osuu tähän damage planeen, mikä on tässä vedessä. Mutta sitä ei onneksi tässä PS3-versiossa käytännössä pysty tapahtumaan. Tähän oltaisiin pöytty, että tuossa oikealla näkyy nuo pelikoneet, kyllä, mihin yritettiin Let's Grabata. Jep. Alta olla tuolla Boneyard Casinon loppupuolella, tässä on vielä muutamat nämä rulettipyörät. Tässäkin joudutaan vähän varomaan näitä laasereita. Tässä pelissä on tällaiset laasersysteemit, että ne on, alussa on tällaiset keltaiset, mutta jos niihin kerran osuu, ne muuttuu tällaiseksi oranssin punaisiksi, ja silloin ne tekee sun damagea. Joten aina voidaan kerran niihin laasereihin osua ensin. Kerrotaanko? Ei ihan kerretty. Aha, tiputtiin vielä alas kaiken lisäksi. Koitin vähän turhaa kunnianhimoisesti päästä. Siinä vähän ahdehdittiin nyt kyllä. Vähän joo. Onneksi oli checkpointia, onneksi oli elämiä vielä tässä jäljellä. Siinä olisi voinut vähän hupsusti käydä tosiaan. Tuossa tosiaan koitaan tuohon vihreäseen osioon osua tässä kentässä. Nyt pitää myös olla tosi varovainen, koska meillä on nolla elämää. Tässä vikassa rullettipyörässä on myös se kiva ominaisuus, että kerran kun tuonne osuu, niin nyt alkaa noita lasereita kanssa tänne tuppaamaan. Mutta onneksi niissä selvittiin ja saatiin avain. Näin. Siinä oli Boneyard Casino. Oikein näppärästi. Vähän se menetettiin aikaa tuohon skipin feilaamiseen, mutta ei merkittävästi. Mutta hyviä yrityksiä oli kuitenkin. Nyt nopeimmat runaajat menis ilman, että tappaa tuon vartijan. Mä tapaan sen, koska mulla on ollut tapana feila. Ja totta kai se nyt menee ekalla. Eli siis tuossa on tosi tiukka toi aita, minkä päälle pystyy hyppäämään. Ja sitä pitää hypätä heti, niin pääsee tonne ylös. Ja mulla on ollut tapana ei vähintään 5 kertaa yrittää hypätä, ennen kuin siihen oikeasti pääsee päälle. Ja tänään meni ekalla. Nyt on tämmöinen ensimmäinen ajotaso. Näitä on muutama kappale tämän pelin aikana. Mikä sitä oli? At the Dog Track taisi olla tämän kentän nimi justiinsa. Eli mikä? Koiraradalla. Joku semmoinen. Eli näitä tällaisia, just tämän tyyppisiä tällaisia kilpa-ajoja. Näitä on 2 kertaa. Toinen tulee myös tuossa nelosmaailmassa. Tässä sen kierretään tätä rataa 3 kertaa ja meillä on 4 kappaletta tuollaisia vihollisia tai muita kilpakumppaneita. Lorenhan äsken kuulitte, koska äskeistä kutskeneen ei pysty skippaamaan lataamalla peliä, jolloin on näitä harvoja, yksi niistä harvoista tauoista, mitä Sly 1:n aikana pystyy kuulemaan. Tässä tämän kilpailun aikana on tosiaan tällaisia punaisia pomppivia nitropatruunoita tai tämmöisiä, mitkä taas kun neliötä painaa, niin antaa pienen boostin, mikä tässäkin huomataan, että tulee sitten hyödyksi aina silloin tällöin. Nitroja varsinkin tällaisten pikkumäkien loppupuolella ja sitten mutkissa käyttämällä pystyy säästämään aika kivasti aikaa ja auttaa myös näiden kilpakumppanien peittoamisessa. Tämä kilpailu koostuu just näistä 3 kierroksesta ja joka kierroksen jälkeen nämä meidän viholliset vähän hidastuu, eli vaikka ensimmäisellä kierroksella ne kyllä menee tosi lujaa aika. Ja harvoin siinä pääsee kärkeen niin kuin heti ensimmäisen kierroksen alussa. Nyt ollaan toisella kierroksella. Nyt aletaan jo lähestyä tätä meidän tällä hetkellä johtoautoa, ketkä on tuollaiset, mitkä 3 koiraa siellä soittaa hassua musiikkia. Ja näin päästiin oikein smagisti, vedettiin siitä niiden yli. Ja johdetaan taas kilpailua.
Morjaa, tuossa on hirveän huonot renkaat, kun aina kun lähtee sutimaan, niin siinä menee aikaa. Eli yleensä halutaan ajaa niin sanotaan, että mahdollisimman sulavasti, että mahdollisimman vähän suditaan, koska se on hidasta. Kyllä. Ja myöskin koetaan vältellä aika paljon, että törmättäisiin mihinkään seiniin, koska siinäkin fysiikat sanoo, että no niin, nyt sä metkin tonne suuntaan. Ja tässä välillä nämä hitboxit on välillä vähän mielenkiintoisia. Kyllä, just noin. Varsinkin koetaan ottaa mahdollisimman optimaalisia linjoja tuolta niin kuin sisäradalta, niin välillä saadaan vähän ikävästikin osua noihin seiniin. Mutta siinä ekalla meni tämä kilpailu. Tämä saattaa joillekin aiheuttaa vähän harmaita hiuksia kanssa. Noiden vikojen koiri, varsinkin noiden vikojen koirien ohittaminen saattaa olla hankalaa välillä, mutta jakin näytti, että joo, ei mitään hätää, että ekalla meni tämä. Kyllä. Tuossa lähtökohtaisesti halutaan, että toisen kierroksen aikana päästään ykköseksi, mutta ihan siinä kolmoskierroksen alussa päästiin, niin ei käytännössä menetetty aikaa. Kyllä. Nyt ollaan kaikki levelit tästä ensimmäisestä osiosta tästä hubista käyty, eli meillä on tarvittavat avaimet avaamaan toi toinen hubi. Tuonne olisi mahdollista myös päästä tänne toiseen osuuteen, mikä on täällä äänestän päärakennuksen sisäpuolella, myös ilman noita avaimia, mikä taas eniprosentissa nähtäisi. Mutta koska meillä on noin kaikki avaimet käytössä tällä hetkellä, niin voidaan vaan toi avata ja säästää sitä kautta aikaan. Tota vartija ei haluta lyödä, se triggeroi Kutskenen. Kyllä, senkin saattaa moni huomata, että siinä silloin, jos sen toisen vartijan löysi, niin siinä just tuli semmoinen väliajoita, missä vähän ihmetellä, että mikä pää tuolla, ai muksutte on tuolla sisällä. Ja sitten se kertoo vähän, että tarvitaan vähän lisää avaimia. Joten eiköhän lähdetään vielä lisää avaimia hakemaan. Nyt on ihan hauska leveli Two to Tango. Tässä päästään tutustumaan tuossa parissa. Skipattiin vähän tätä Karmelitan kanssa käytyä interaktiota. Mutta tässä päästään vähän tutustumaan tähän Karmelita Foxiin. Joka 31 min saa pelattu ja nähdään Karmelita. Niin, kyllä. Pikkasen skipattiin. Tosiaan Karmelitan on meidän perässä ja haluaa kyllä slain napata. Sillä on tuo ikävä laserpyssy käytössään ja Karmelitan tullaan törmäämään vielä parissa muussakin tasossa, missä se koettaa meitä ikävästi jahdata ja ampua. Kyllä. Palataan niihin sitten myöhemmin. Kyllä. Sly koitti deitit järkätä Karmelitan kanssa, mutta se ei nyt napannu. Ei itse asiassa Karmelitahan hyväksy deittikutsun, mutta ehtona oli se, että se pitäisi olla vankilassa. Juurikin näin. Eli Sly veitikin nyt tämän treffi-ilmoituksen takaisin, että jos nyt joku toinen kerta. Ja lähdetäänkin karkuun. Ei, kuulemme siellä vankilassa on tosi huono palvelu. ei tällä kertaa. Ei pysty. Melpreviewit on niin huonoja. Jep. Tässä tosiaan meidän pitää mennä tätä tiettyä reittiä eteenpäin. Samaan aikaan Karmelita hyppii tuolla katoilla ja tasanteilla yrittää ampua meitä. Onneksi Karmelitan noin sihti on vähän huono ja ammuksi menee hitaasti, niin hirveästi ei kyllä vaaraa aiheuta. Ja selvittiin siitä tosi näppärästi. Nyt katsellaan, tässä tulee seuraavassa osiossa tosi paljon tällaisia pikkuskippejä. Tämä on ensimmäinen on vähän pienempi ja sitten toinen on tosi iso. Siinä, oi, ihan ei mennyt voltjumpi. Toinen yritys, kyllä tokalla. Ja sieltä tikkaat, kyllä, yes. Aivan mahtavaa. Toi ensimmäinen toi voltjumpi, toi skippa noi, että pitäisi hypätä ton patjan päälle ja sitten ylös tonne. Mitä noit pikkutasoja onkaan, ja sitten kautta päästä tuonne viimoiselle, ja siinä säästää muutamat sekunnit. Ja sitten toi, missä me hypättiin tuonne tikkalle, se säästi tosi paljon aikaa, sillä normaalissa pitäisi kiertää hirveän pitkä reitti. Ensin alatasanteella, missä Karmelita koittaa ampua sua, kiivetä ylös ylätasanteelle, missä Karmelita edelleen ampuu sua, ja sitten vasta tuonne tikkaille. Mutta oikein aiheutettu tullut tämmöinen ympyrän painallus, niin kuin aiheuttaa sen, että me päästään tuonne tikkaille hyppäämään jo heti tuolta. Ja sinne vielä ylätasanteella joudutaan odottamaan, että Karmelita ampuu semmoisia seiniä sun tieltä. Eli siinäkin vielä joutuu niin, enemmän odottamaan. Kyllä, sekin on vielä totta. Mennään eteenpäin. Straight to the top on seuraava kenttä. Tämäkin on ihan mielenkiintoinen, että toi avain on käytännössä heti meidän etupuolella. Tuolla näette tuommoisen lasikupoli, niin se on siellä koko ajan. Mitäs me nyt se saadaan? No, on olemassa, tuolla on tuommoinen hieno. Mikäs toi nyt onkaan tuommoinen iso? Ja wrecking ball. Niin, wrecking ball. Mikä se on suomeksi? Mutta just semmoinen. Murskauspallo. No, se on ihan aika hyvä suomennos varmaan. Oi, meneekö? Oi. Kyllä. Yes, kyllä. Siinä skippattiin tosi paljon taas tasohyppely, että tehtiin tuommoinen boost jumpi taas tuolla ylhäällä. Just saatiin vähän tuolla, osuttiin tuohon sopivaan collisioniin tuolla tuon kaivinkoneen telojen luona. Ja sitten kautta päästiin kiipeä tuonne ylös. Ja normaalisti tuossa olisi hirveästi pitäisi kiivetä ja
kaataa esineet, että päästään eteenpäin, niin Straight to Top on niinku parikymmentä sekuntia se on tehty. Speedrunneista on tosi, tosi nopea kenttä. Nyt tulee vähän haastavampi hyppy tässä. Koitetaan skipata nyt se, että meidän pitäisi mennä toiselle puolelle tätä hubia ja sitä kautta kiivetä. Mutta jos tässä patjasta hyppää just oikeassa kohtaa ja sitten ajoittaa ympyrän painollakseen just oikein, niin päästään tuonne yhden ninjatornin laskeutumispisteelle. Ja sieltä saadaan kyllä. Kolmannella meni oikein loistavaa. Toikin voi välillä vähän ärsyttävä hyppykin olla, että siinä saattaa joutua tosi paljon aikaa käyttämään, mutta meni oikeasti tosi hyvin nyt tällä kertaa. Sitten on Back Alley Heist-niminen kenttä, mikä on vähän tämmöinen erityyppinen. Tässä vähän niin kuin koetaan hakea tällaista 2D-elementtiä, kun kamera tulee tältä sivusta päin. Ja no, tämä taso on myöskin vähän tämmöinen just tosi kapeita väyliä pitkin mennään. Pois lukeen tämä keskiosuus, tuolla näette tuolla alhaalla tämä vesiputous, niin täällä on vähän tämmöistä normaalimpaa 3D-platformauksen tyypillistä kenttää. Mutta muutetaan just tämmöinen vähän enemmän tällaista 2D-tuntuista gameplaytä. Tuolta käytiin hakemassa Safety Charmi. No, yritäpä päästä sinne. Hei! Näin. Nyt taas skipataan. Oi, ei! Itse osui siihen, mutta ei halunnut antaa launchia. No, uusi yritys. Nyt jännittää. No. Sieltä. Yes, kyllä. Mulla on ollut suuria vaikeuksia tuon hypyn kanssa. Toi on kyllä tosi tiukka, koska siinä jos pikkasenkin menet oikealle ja et ehkä osu tuohon, mikäs toi on, onkaan markiisi tai joku tämmönen, niin sitten tiput tuonne damage planeen voidin ja saatat kuolla. Mutta tossa saatiin se onneksi. Onneksi skipattiin aika paljon taas platformoista tuolla yläilmoissa. Ja näin ollaan avaimen luona, kyllä. Ja se oli viimeinen tästä maailman kakkosesta. Meillä on nyt kaikki avaimet jo hallussa ja päästään mätkimään kovanaamaa. Nyt valitettavasti meillä ei ole charmia, niin ei pystytä skippaamaan. Ei kun on. On. Meillä on charmia. Tehdäänpäs. Noniin, yes, kokeillaanpa sitä any prosentista tuttua trikkiä. Eli tämä on nimellä World to Skip. Eli me pystytään tuollaisella, kun me asetaan meidän sijainti tuonne ihan nurkkaan ja sitten tehdään näitä superjumpeja, mitkä ei päivitä slain sijaintia. Sitten jos mennään tiettyyn kohtaan tuolla viiksien luona. Katsotaan, miten menee. Meneekö? Oi. Kyllä, yes. Ja näin päästään bossifightiin ilman, että me käytettiin edes noita avaimia hyväksi. Aivan mahtavaa. Tota käytetään just any prosentissa hyväksi siihen, että me ohitetaan se avainvaatimus. Toikin saattaa olla vaikea silloin tällöin, koska tuossa tosiaan ensin pitää mennä alueelle, minne ei olisi tarkoitus päästä. Sitten kautta tehdään vähän pitempi hyppy veden yli. Samalla pitää koko ajan sitä superjumppiketjua yllä. Eli missään kohtaa ei saa sitä sijaintia päivittää, koska muuten sitten taas temppu ei toimikaan. Tuossa meinas käydä hassusti, kun otettiin ledge grabi siinä heti, kun tiputtiin alas, joka aiheuttaa tuon slain hypyille vähän jotakin hassua, että ne hypyt on tosi lyhyitä. Niin meinas käydä hassusti, mutta päästiin kuitenkin onneksi sen viiksen päälle. Joo, tuo ledge grab tila on kyllä tosi mielenkiintoinen. Se varmaan johtuu siihen, koska jos normaalisti haluat ledge grabia ja sitten painat vaan X, niin se haluaa heittää sua pikkasen eteenpäin silloin, vähän niin kuin sen reunan yläpuolelle. Niin se on ihan oma niin kuin tilansa tässä pelissä, mitä taas pystytään pitämään yllä koko ajan, jos tehdään noita superjumppeja. Se itse asiassa liittyy tuohon boost jumpiin, että siinä just silloin, jos halutaan tehdä boost jumpi, niin halutaan ensin just toi ledge grab tila käyttöön. Tässä tosiaan nyt maailman kakkosen bossi, kovanaama. Me ei ihan pystytä nyt mätkimään tuota kovanaamaa meidän kepillä, kuten tässä Bentti mainitseekin. Me joudutaan käyttämään näitä peilejä hyväksi, eli käytännössä nyt nämä kaikki tasot on tämmöisiä, että me vetetään näitä peilejä kääntää täällä. Ja sitä kautta niin kuin kohdistaa valonsäteitä mugshottiin, jotain tämmöistä hienoa juttua. Ei, me sytytetään tuommoiset lamput, mitkä nostaa tämän huoneen lämpötilaa, jolloin nuo mugshotin aseet sulaa. Aivan, mutta onneksi slaihin ei vaikuta millään tavalla. Slain keppi on puuta, eihän se lämpeni. Mites toi metalliosa? No, ei me kosketa sitä. totta. Hei vitsi, tää on ihan nerokasta. Mä en ole ajatellut tuommoista. Sitten kattokruunu skippi. Tää on tosi hankala temppu. Meneekö? Kyllä.
Siinä saisi taas parikymmentä sekuntia sillä, että normaalisti me pitäisi hyppiä tuolla noita ninjatormin laskeutumispisteitä ympäri, aina odottaa, että maksat ampuu ja sitten lyödä toi peili. Mutta me pystytään skippaamaan sellainen kokonaan siten, että me hypätään tosi tarkalla hypyllä tuonne kattokruunun päälle ja sitten kierretään toi koko alue. Ja siinä ei ole vielä kaikki se, että me päästään sinne. Silloin pitää olla tosi nopea, koska maksat ei saa ehtiä ampumaan meitä. Jos me tehdään yksikin virhe noiden peilien kanssa, niin me ollaan liian hitaita ja käytännössä siinä on kyllä semmoinen backup, mitä voidaan käyttää, mutta aika usein taas kuolema korjaa. Kyllä. Ja tuossa itse sattui vielä jopa kaiken lisäksi melko optimaalinen kuolema. Eli meillä oli nolla elämää, tuli tämä game over, joka tarkoittaisi normaali kentissä, että pitää aloittaa kenttä ihan alusta ilman checkpointteja. Mutta koska se tuli nyt tuossa, niin me saadaan loppupelejäksi taas 5 elämää takaisin. Kyllä, nyt on taas 5 elämää käytössä, joka on tosi hyödyllistä, koska meidän pitää lisäksi tehdä pari death abuse, eli tahallisia kuolemia tuossa sitten, varsinkin tässä nyt maailman kolmosen bossifightissa, jolla on tosi tärkeää, että meillä on tosiaan elämiä käytettävissä, ettei tule sitten game overia. Ja tuossa just myöskin skipattiin tuossa lopussa just se välianimaatio, mikä tulisi maksutin tappamisen jälkeen sillä, että me just kuoltiin. Nyt on maailman kolmosen ensimmäinen kenttä, eli Dredge Swamp Path. Tässäkin on olemassa niin kuin tällaisia skippejä muutama, mitä tullaan kokeilemaan ihan justiinsa. Tässä äsken itse asiassa oli tuossa köydellä, vai mikä sitä on, liani, joku onkaan, niin sieltä pystytään käytännössä hyppäämään alas out of bounciin kivelle, mitä kautta sitä pystytään hyppäämään toiselle lianille ja säästämään joku 20 sekuntia. Tuossa yritettiin tehdä tota vähän pientä optimointia, mikä olisi nyt muutaman sekunnin tässä säästänyt. Sen nimi on Nuka Jumpi, millä käytännössä oltaisiin päästy tuonne heti ylätasanteelle. Tuossakin kasuaalisesti olisi tarkoitus käydä hiipimässä tuolla, varoittaa lamppua, mutta oikein otetulla hypyillä päästään suoraan tuonne tasanteelle ja ohitetaan toi. Lisäksi aika huomattomasti tehtiin yksi katskeneskippi tuossa, eli kun me hypättiin tuonne puun rungon päälle, niin me väistettiin yksi katskenestriggeri kokonaan. Sekin olisi ollut aika pitkä ja menettänyt aikaa, mutta tämä on oikein optimaalinen näin. Toikin tuo kynttiläreitti, mikä tehtiin, niin sekin on valmiiksi routetettu, että tiedetään, että miten noin vartijat liikkuu ja mitä kautta kannattaa mennä ilman, että törmätään niihin ollenkaan. Tuossa tosiaan tuo avain oli suojattu, eli sitä ei pystynyt saamaan haltuunsa ennen kuin oltiin noin kynttilät tuhattu sitä alta pois. Tämä World 3 on tosiaan ihan samanlainen kuin Any Percent Roadissa, eli jos olette Sly 1 Any Percent runeja katsonut, niin tämä on ihan samanlainen. Kyllä. Any Percent, tässä kentässä joudutaan kaikki avaimet keräämään, koska tähän maailmaan ei ole löydetty vielä, vaan tämmöinen pieni kouppi on tässä päällä, että vielä ei ole löydetty tällaista maailmaskippiä, jolla pystyisi tuo avainvaatimus ohittamaan. Jos löydätte tähän skipiin, niin teistä tulee varmaan Sly Community suuri sankari pitkään aikaa. Siihenkin on jotain bounteja tällä hetkellä olemassa, että siellä olisi rahaa kanssa tarjolla, jos semmoinen löytyy. Ja se nyt johtuu yksinkertaisesti siitä, että normaalisti noissa maailmassa toi loppubossin triggeri on aina aktiivinen, mutta taas tämän kolmas maailman bossin triggeri ei ole aktiivinen jostain syystä. Johtuu ehkä siitä, että sinne triggeri saattaa päästä vahingossa vähän helpommin kuin noihin muihin. Tässä on kyseessä Lair of the Beast. Tämäkin on speedrunneissa tosi nopea kenttä. Kokeillaan, siitä ei ihan saatu snake jumpia. Tässä oli onneksi hyvä, että meillä oli toi charmi käytössä, niin sitä voitiin yrittää. Tuolla taas pikkasen niin säästyi aikaa tähän verrattuna, että kierrättiin vähän pieni ekstra kierros. Ja tässä käytännössä tuossa alussa tehtiin just, mentiin noita, mikä toi on tuommoinen luu, luuta pitkin käytännössä kiivettiin ja tehtiin gain jumpia, eli vähän katsottiin sitä luuta hyväksi siitä, että saatiin vähän ekstra pituutta meidän hyppyyn, ja sitä kautta päästiin out of bounce ja suoraan tuonne avaimelle käytännössä kiipeämään. Nyt on vuorossa yksi lisää minipelejä, eli Piranha Lake, eli Piranha Järvi, joku tämmöinen. Piranha Järvi. Kyllä. Ja tähän minipeliin liittyy eräs erittäin kuuluisa skippi, eli kalaskippi, mikä käytännössä toimisi sillä tavalla, että me pystyttäisiin tosi tiukasti tiukkaa linjaa pitkin kiipeämään ton pienen mäen yli, mikä on tuossa aidan vieressä, ja sitä kautta skippaamaan kaikki nämä
mitkä nämä nyt onkaan tällaiset... Tikisoihdut. Tikisoihdut, kyllä, juurikin näin. Tässä tosiaan pitää 25 tällaista tikisoihtua sytyttää, ja me saadaan polttoainetta siihen keräämällä näitä kaloja täällä ympäriinsä. Ja nämä kalat saattaa olla välillä vähän ärsyttäviä, koska niiden toi AI kyllä osaa väistellä aika tehokkaasti kyllä tätä meidän, mikä onkaan vesimobiilia tässä. Tähän mennessä on kyllä tosi kivasti mennyt. Tässä tosiaan 5 kalaa pystytään maksimissaan pitämään, jolloin sitten koetaan sitä kautta niin kuin reittää tämä, että pidetään aina 5 tai vähemmän, ja sitten käydään vähän sitten sytyttelemässä ja soihtuu, ja sitten taas kerätään vähän kaloja ja taas seuraavat. Tässä on myös aika tärkeää se, että koko ajan tiedossa on, mitä soihtuja meillä on vielä jäljellä, niin ei mene ettiskelyksi. Tässä aika optimaalinen lopetus. Siinä oli läheltä tosi hyvä kala kyllä saatu, mutta nyt ikävästi kyllä missattiin just toi viimeinen. Mutta silti oikein hyvä aika, 44 taisi olla toi loppuaika, mikä on oikein mukava kyllä tähän minipeliin. Tosiaan, jos on maailman ennätys katto, niin siinä tosiaan käytetään sitä kalaskippia hyväksi, mutta se on kyllä semmoinen tosi iso reset pointti kyllä noissa speedruneissa, koska se on tosi vaikea, tosi inkonsistentti temppu käytössä, mutta maailmanennätyksen jos haluat, niin se on käytännössä pakko tehdä. Terveisiä vaan Ryydille. Ryydille terkkuja. Sieltä hulla hyppy. Hulla jumppa ekalla, kyllä. Toikin näyttää tosi helpolta, mutta se on oikeasti tosi tarkka hyppy. Siinä pitää vähän myöhäistä, kun me kävellään tuolta katorajaa pitkin, ennen kuin me tehdään se hypyt ja saadaan tuolta toi let's grabi. Mutta se meni ekalle, se on tosi hyvä juttu. Sitten taas lisää vähän tällaisia out of bounceen liittyviä skippejä. Nyt me halutaan taas päästä tuonne avaimen luokse tuohon ihan loppupuolelle, ja sitä kautta me kiivetään vähän täällä puun latvoissa. Oi, ikävästi tiputtiin nyt veteen. Tuossakin normaalisti pitäisi kertoa tosi pitkä reitti, käydä vähän jossain tuolla sisällä vähän jotain soihtuja tuhoamassa, mutta jos me oikein nyt täällä mennään out of bounceen pitkin, niin päästään heti tuonne avaimen luokse. Tässä vaikuttaa tietysti sitä, että nämä hitboxit ei ole aina niinku ei aina korreloi noihin tekstuureihin. Ne ei ole aina maailman intuitiivisimmat. Ei ole aina. Tässäkin pitää oikeasti harjoitella ja tietää, että minne olet menossa. Tuossakin mennään välillä vähän näkymättömien hitboxien päältä ja näin. Ja näin päästiin tuonne loppuun. Loistavaa. Kyllä, ja sieltä avain. Ja toikin tosi paljon säästää toi, että käydään tuolla out of bounceen kautta. Tuossakin on aika monta niin kuin tapaa, millä tavalla tuonne avaimelle voi päästä, että tuossa tuo, mikä Jaki teki, se on, sanoisinko, että yleisin tapa, ja siihen nykyisin on myös pari muutakin temppua, että voi käyttää jotain koukkua hyväksi tuolla vähän kentän loppupuolella, tai sitten mennä sitten taas ihan toista reittiä tuonne out of bouncing kautta. Toi on se käytännössä toi yleisin, ja mikä suositellaan tällä hetkellä niin kuin aloittelijoilla tekemään. Ja just kun päästiin sieltä kala-minigameistä pois, niin mennään heti seuraavaan minigamein, eli nyt onkin kanat kyseessä, eli Downhound Cookin. Ja tässä on tarkoitus 50 kanaa saada, jotta toi meidän ylhäällä leijuva haamu antaakin meille avaimen haltuun. Me on ihan varma, että mihin se haamu niitä kanoja haluaa, mutta joka tapauksessa me nyt pitää listiä täällä 50 kanaa täällä. Mitä nyt spawnailee aina silloin tällöin noista reunalla olevista luukuista. Ikäväksi tämän minipelin tekee se, että aina silloin tällöin spawnaa 2 tuollaista pommia kantavaa kukkoa, jotka haluaa meidät listiä. Ja niistä kyllä, jos ne meihin osuu tai jos me lyödään niihin, niin sitten tapahtuu räjähdys ja otetaan damagea siitä. Hyvä juttu tässä on siinä mielessä, meillä on nyt tällä hetkellä charmi käytössä, jolloin me voidaan kerran, jos vahingossa käykin niin, että kerran otetaan hittiä, niin me ei tätä jouduta alusta tekemään. Mutta normaalisti, jos tässä kuolee, niin meidän kanakaunterin nollaantuu ja joudutaan kokonaan aloittamaan kenttä alusta. Tässä on myös semmoinen juttu, että jos me ollaan tietyssä paikassa silloin, kun noi spavnaa, niin ne spavnaa aina samaan paikkaan, niin me voidaan vähän manipuloida, että mihin ne spavnaa. Ja vielä viimeisiä. Sieltä 50, noin. Se meni oikein mukavasti kyllä, eikä hittiä kautettu kertaakaan. Eli charmi on vielä säästy tuohon seuraavaan leveliä varten. Joo, seuraava leveli on tosiaan toi Ghastly Voids, eli tai tämmönen haamuinen reissu. Joku tämmönen hieno. Siinä käytetään just tällaista, mikä sitä nyt onkaan, tämmönen liikuteltava turretti, millä pystytään ampumaan ja liikkumaan slain ohjistuksessa. Eli tää on tää, no,
sinällään myös minipeli, minipelityyppinen, koska tässä nyt tällaista normaalia platformoista on käytössä. Tämä alkoi tässä vähän tämmöinen autoscrolleri, niin jos meillä on lahjoituksia, niin nyt voisi olla vaikka hyvä hetki niille. Meillä on lahjoituksia täällä. Matto lahjoittaa 10 € ja viestittelee, että kuka on päästänyt tuon kaverin pois Oulusta? No, tsemppiä nyt kuitenkin Lappeen rannoilta. Kiitos Matolle. Kiitos paljon. Aivan mahtavaa. Kyllä, se on kyllä kiva, että oululaisia nähdään täällä Jyväskylässäkin aina silloin tällä. Tuossa koetaan vähän manipuloida näiden haamujen spawnausta. Jos me ollaan tarpeeksi kaukana noista, mitä on katsotaan hautapilarit, niin ne haamut ei spawnaa. Joten jos me asemoidutaan tuonne ihan tuonne meidän laivan takaosaan, niin me voidaan viivästyttää taas spawnausta. Jolloin sitten kun me ollaan tuolla tarpeeksi lähellä tuota ampumista varten, niin sitten vaan hyökätään tuonne etuosaan laivaa ja hoidetaan homma. Tässä nyt vähän häirittää, että mulla on melko hikiset sormet. Hiki nousee, jännittävä runi on kuitenkin kyseessä. Tämä on oikein mukavasti. Ja tässä on kyllä tosi kiva, että meillä on tuo charmi käytössä, koska tässäkin kentässä kuoleminen kyllä on kyllä iso time lossi, varsinkin jos on nolla elämää, mutta muutenkin. Ja tämä haamut, varsinkin tuossa loppupuolella, mihin tullaan kohta palaamaan, niin siinä kyllä saattaa aiheuttaa kyllä hankaluuksia silloin tällöin. Tämä charmi kyllä tässä vaiheessa kyllä nousee arvoon arvaamattomaan. Sitten mennään tähän loppuun. Tässä on tarkoitus noin kaikki kolme hautapilaria tuhota ja sen jälkeen tyhjentää koko tämä loppuareena näistä haamuista. Ja sen jälkeen me päästään avaimeen käsiksi. Tässä on vähän optimaalisempaa mennä tänne takaosaan, koska sieltä niin kuin ei ole näitä esteitä niin paljon, kuten mitä huomataan tässä noiden hautojen etuosassa on. Ja sieltä oikein näppärästi saatiin hoidettu tämäkin kenttä läpi. Hyvä, että oli se charmi. Kyllä, tässäkin huomattiin, miten tärkeä charmi on tässä kohtaa, varsinkin jos haluaa tehdä tuon optimaalisen stratin, eli mennä tuonne taakse, koska sitä kautta vähän vaikeampi on ehkä havainnoida, missä ne haamut liikkuu. Tässäkin mentiin nyt vähän väärään suuntaan niin sanotusti tätä, mitä nyt onkaan tuo pyörivä karuselli, mutta jos me oikein otetaan meidän tuplahyppy, niin sitten pystytään estämään sitä, ettei noin meidän keskellä olevat vartijat nääkään meitä. Tämä kenttä nimeltään Descent into Danger, ja tässä on jälleen kerran tosi iso tasoskippi kyseessä. Ikävä kuolema sieltä, mutta ei mitään. Onneksi meillä on elämiä jäljellä. Tässä on itse asiassa muutamakin skippi olemassa, mutta nykyisin on yleistynyt tämä niin sanottu scuba-skippi, tai vaan scuba-nimellä oleva sukellusskippi, jossa tarkoituksena on, tuolla kun näette tätä leveliä ympäröi tämmöinen vesialue, mutta silläkin on reunat, ja me koetaan niitä reunoja käyttää nyt seuraavaksi hyväksi. Tässä huomataan, että mennään tänne näiden pullojen luokse reunalta. Ei nyt asemoidaan tosi tarkkaan kohtaa täällä tässä platformissa ja tehdään tietyn tyyppinen hyppy. Tuolla nimittäin tuossa veden rajassa tuolta, oi ihan ei päästy. Huomaatte, että tuossa itse asiassa on noin kaksi eri tekstuuria, tuossa tuota tummempaa vettä ja sitten tuollaista vaaleampaa vettä. Niin itse asiassa se on tosi tärkeä tieto tässä vaiheessa, koska jos me tämän ns. Vaaleen veden reuna väistää, niin mennään tuonne toisen vesialueen alle, niin me pystytään itse asiassa kävelemään suoraan tuonne avaimen loppuun. Tämäkin on jälleen kerran tosi hankala temppu, koska tässä jos pitää taimata oikein toi meidän X-inputti siten, että me ei osuta tuohon damagea aiheuttavan vesihitboxiin. Ui, se oli lähellä taas. Oh. Ikävä. Tässä huomataan, että se on tarkka temppu, mutta säästää todella paljon aikaa kyllä verrattuna siihen, että me käytäisiin niin kuin normaalisti kiertämässä tasoja, sitä kautta haettaisiin avain. Tuossa kanssa käytetään näitä gain jumpeja hyväksi siihen, että skipataan tuota ryömimistä tuolta, ja sitä kautta, että mennään noiden piikkiaitojen yli. Joo, mennäpä vaan. Joo. Tässä on itse pari vaihtoehtoja, mitä voi tehdä. Toi on tuo optimaalinen bone jump, mikä tehdään tässä etuosassa, ja lisäksi täällä taas sitten on vähän tämmöinen backup-mallinen bone jump guns, mikä voidaan täältä kautta tehdä. Tätä ei muuten hetkeen tehnyt, katsotaan onnistuuko. Kyllä se, kyllä menee. No ei mene. Ei mennyt ihan. Kylläpä ihan vaan tuota perus bone jumpia. Kyllä se lähtee. Se onnistuu jo kolmesti. Ja nyt meillä on charmikin vielä.
Hei, nyt saatiin charmi. Tässä tahtiin, taas nähtiin tämä Yusak-moodin niinku hyötykäyttö, että välillä saadaan charmeja käyttöön. Näissä gamejumpeissakin se käytännössä pitää neljöitä ja ympyrää ja X painaa just tietyllä mallilla, että me saadaan just se optimaalinen gamejumpi. Ja siinäkin on tärkeää esimerkiksi noi äänien kuuntelu, koska meidän pitää X painaa just silloin, kun me osutaan tuohon, mihin me halutaankaan osua, että onko se putki vai just tuommoinen luupalikka. Niin just siinä vaiheessa, kun painaa X ja tekee tuplahypyn, niin saadaan tuo optimaalinen pituus. Sitten nyt meillä on charmi käytössä, eli saadaan vähän nämä yrityksiä tähän skuupaan. Sieltä pääsi, kyllä. Ja näin, ja slide menee siellä, ei nähdä slide missään, mutta tosiaan sieltä päästiin hiippään avaimen luokse ja näin. Vesukarhutkin osaa uida, voisitteko kyllä, uskoa? Kyllä, näin me ollaan todistettu kyllä, että vaikka hirveästi kaikki on eri mieltä, mutta kyllä, slidekin osaa uida ja sieltä vaan näppärästi käytiin se avain hakemassa pois. Nyt vaan harmi toi charmi, että me ei tehdä sille mitään. Niin, siinä on kyllä se, nyt mennään seuraavaksi tuonne meidän kolmas maailman loppubossi, me saatiin nyt toi seitsemäs avain, eli Miss Ruby on kyseessä, ja siihenkin liittyy asioita, ja joo, tosiaan tällä charmilla ei tulla tekemään hirveästi mitään, kyllä. Siitä on itse asiassa enemmän haittaa kuin hyötyä. Tämän. Niin. Tässä tosiaan toi loppubossiin pääsee sitten tavallaan, että tähän me just asetaan noin seitsemän avainta, ja se laskee tämän, minkäänkaan tuollaisen kiven tuohon vartijoiden päälle ja listiinä siitä, ja lennättää nyt meidät tänne loppubossin luokse. Miss Ruby on tämmönen alligaattori. Onko tämmönen alligaattori vai krokotiili? Muista se on alligaattori. Mulla olikin intuitio sanoa, että se on vissi alligaattori, mutta... Eikö me olla Amerikassa? Eihän Amerikassa ole krokotiili. Niin totta, niin. Missä me ollaan? Tää on, joo, Haiti, kyllä, siellä me ollaan. Joo, Haitiin kyllä liittyy tämä maailma justiinsa. Se on tämmönen voodoo-krokko tosiaan kyseessä ja on tämmöinen taikuria, mikä onkaan, että tekee ikäviä asioita välillä. Mutta kyllä me voidaan se voittaa, kyllä me voidaan. Luotto on kyllä kova. Sly ihan pelottomasti lähti tänne haastamaan riitaa. Tämä loppubossi on kyllä vähän erilainen kuin mitä vaikka se Mugshot ja Raleigh, mitkä oli tosi sellaiseen pieneen tilaan liittyviä loppubosseja. Tässäkin tämä Miss Ruby-bossi koostuu parista eri vaiheista, eli ensin on tämmöinen platformausvaihe, milloin me halutaan vaan mennä tänne Miss Rubyn luokse, mutta sen sijaan, että heti mennään tuonne Miss Rubyn luokse, me tehdään vähän muita asioita. Oi! Ai. Ikävästi. Tuossa tämä tarkoitus olisi käydä ensin tuolla Out of Bouncein puolelle, ja sen koko tarkoitus on sillä, että me skipataan yksi välianimaatio. Kun ollaan uudestaan, koska meillä on 0 HP. Joo. Joo, tässä on taas yksi juttu, mikä on tärkeä siinä, että meillä on niitä elämiä käytössä, koska me tullaan nimittäin tekemään tuommoinen kuoleman hyväksikäyttö tuolla sitten, kun me tehdään tätä katskedeskippiä. Mutta nyt päästään uudestaan yrittämään kuitenkin. Tossakin toi out of bounce koostuu siitä, että tullaan noita, oikealla puolella näkyy toi kallio, mutta kaikki mitä näette ei ole kyllä kiinteä, eli siellä ei ole kaikessa, ei ole collisionia, eli päästään jostain menemään läpi. Tuossa on melko pieni toi oksa näkyy tuossa, niin sen hitboxi on melko pieni ja sieltä tosi helposti pomppaa. Joo, sitä pois. Ei voi vähätellä ollenkaan ottaa oksaa tuossa, että siinä on joo, tosi kapea se kohta, mihin pystyy hyppäämään ilman sitä liukumista pois. Eli pikkasenkin liikaa, että oikealla niin slide liukuu tuosta oksalta pois. Nyt pääsi tähän ja sitten vaan spämmätään X ja mennään yläoikealle ja päästään kipeä tänne out of bouncein puolelle. Sitten joudutaan vähän ehkä näkymättömiäkin collisioneja käyttämään. Tässä on runaajalla tosi tärkeää, että muistaa minne mennä. Koska tässäkin huomataan, et sä näe yhtään mitään collisioneja näistä. Ne pitää vaan tietää ja olla opetellut. Mutta näin, mitä ihmettä me kuollaan nyt täällä? Hupsista tiputtiin alas. Ai, ikävästi kävi. Miten voi olla? Oho, päästiin suoraan seuraavaan. Ja näin, me ollaan täällä varsinaisessa bossifightissa, mikä on tosi erilainen kuin mitä noi kaksi erillistä on ollut. Tämä on tämmöinen Simon Says-tyyppinen minipeli, että tuolla Miss Ruby näyttää vähän, että mitä nappeja pitää painaa ja ne pitää toistaa sitten siinä perässä. Se on itse asiassa sama, kun nähtiin eilen, että siinä Octavion kanssa laulaessa, niin siellä pystyy kanssa rämppäämään, niin tässä pystyy kanssa vaan rämppäämään. Kyllä, vinkkejä niille, jotka on
tämän kanssa on ollut haasteita, niin tosiaan niitä ei tarvitse ajoittaa hirveän tarkasti, että sä voit oikeasti vaan rämpyttää näitä nappuloita tässä, että kunhan rämpytät silloin, kun se nappula tulee kohdalle, niin oot rämpyttämässä oikeita nappulaa, niin silloin menee oikein hyvin. Tässä kyllä huomataan, että tässä tulee tämmöinen pieni ääniefekti joka kerta, kun Jaki tuossa painaa nappulaa, niin senkin takia kuulet semmoinen tun-tun-tun ääni juurikin tässä taustalla. Ne on just niitä inputteja, mitä nyt ollaan painamassa. Tämäkin minipeli saattaa olla tosi brutaalia niin silloin tällä, että jos tässä nyt yhdenkin hitin ottaa, varsinkin tuossa kun me tehtiin se Death Abuse, niin meillä ei charmia ole, niin yksikin osuma noihin, niin joudutaan tekemään koko minipeli alusta, joten siinäkin mielessä tämä on kyllä tosi brutaali. Ja aiheutti varmasti todella monelle niin kuin lapsenakin hankaluuksia päästä loppuun asti. Nyt kun me lähestytään Miss Rubia, niin tähän liittyy tosi iso skippi kans. Me ei nimittäin haluta tehdä tuota viimeistä osuutta tästä minipelistä. Me voidaan skipata se kokonaan sillä, että me lyödään Miss Rubia 2 kertaa. Koska no, meidän pitää 3 kertaa yhteensä lyödä Miss Rubia. Ja jos me se kolmas tehdään tässä toisen osion lopussa, niin sillä tavalla me pystytään skippaamaan se kolmas osio kokonaan. Eli nyt hypätään tänne Miss Rubin luokse ja poistetaan pelistä ja samaan aikaan lyödään 2 kertaa Miss Rubia näin onnistuneesti ja aivan loistavaa. Saatiin skipattua kokonaan kolmas osuus tästä minipelistä. Ja en nyt muista, miten paljon se säästää, varmaan joku yli minuutin, jotain tämmöistä. Mutta joo, siinä oli itse asiassa maailman 3 nyt taputeltu. Käydään tässä välissä hakemassa 1 charmi tuolta Grave Undertakingista, koska se on aika optimaalinen tässä vaiheessa. Ja nyt me ollaan valmiita mennä tuonne maailman 4 puolelle. Olisimme tunti mennyt, just sellainen sopivasti tunti meni rikki, että aika kivasti on kyllä mennyt. Ei tainnut muuten, no Scuba aiheutti vähän hankaluuksia, mutta muuten ihan näppäästi. Descent in the Danger, niin. Kaikki muut on mennyt aika nätisti. Jep, se on, no sanotaanko, että olisi Descent in the Danger, se kyllä aika monelle kyllä aina silloin tällä aiheuttaa hankaluuksia. Se on kyllä sen tyyppinen kenttä, että voin kyllä itsekin allekirjoittaa, kun on näitä runailuja. Että... Kaksi melko vaikeaa skippiä niin. Heti peräkkäin. Juurikin näin. Mutta nyt on 3 ekaa maailmaa hoideltu, ja melkein 3/4 avaimit itse asiassa on nyt joka takataskussa. Tämä on nyt viimeinen tämmöinen varsinainen avainmaailma, tämä nelosmaailma. Että toi viimeinen vitosmaailma, mikä on se Clockworkin maailma, on vähän tämmöinen erityyppinen, että se on semmoinen lineaarinen putkimallinen maailma. Taas nyt haetaan nyt viimeisiä avaimia tästä Pandakunkun, joka myöskin nähtiin siellä Sly 3 runissa, niin sen maailmassa, mikä on tämmöinen luminen kiinamaailma. Vähän erilaiseen miljööseen nyt sijoittuu kuin vaikka noin 3 ensimmäistä. Ensimmäinen taso on Perilous Ascent, eli mikä tämä on? Joku hieno nousu. Vaarallinen nousu, joku semmoinen. Tässäkin huomataan, että mennään koko ajan ylöspäin, että kenttää eteenpäin. Tuossa nyt jos jatkettaisiin pikkasen eteenpäin, niin tuolla olisi tuommoinen pitempi kutskene, missä Pandakunkku tulittaa ilotulitteita, ja kun me katsellaan, niin se tuhoaa kokonaisen kylän tuolla lumeen, mutta koska me halutaan olla kilttejä, halutaan säästää se kylä, niin me skipataan toi kutskene ja mennään täältä sen triggerin ohi. Tässä tosiaan toi kamera voi olla vähän ilkeä silloin tällöin, että se haluaa kyllä niinku olettaa, että se lai menee tuolla siinä määrätyssä paikassa, jolloin välillä ei me edes nähdä, missä se lai menee. Silloin pitää runeilla kyllä tosi hyvin olla kyllä mappi hallussa ja tietoa siitä, että missä mennään. Nyt me otetaan tämä rauhassa, koska jos me menetetään charmi, niin me menetetään melko paljon aikaa. Kyllä, tässä on tosi tärkeää, että meillä on charmi tässä lopussa. Sitä tullaan käyttämään tässä levelissä vielä hyödyksi. Noi jääpuikot, jos ne syklit tuntee ja tietää kyllä, että missä mennään, niin silloin on mahdollista ne vetää tosi nopeasti kanssa. Mutta tässä vaiheessa on kyllä sellainen todella hyödyksi kanssa sekin, että otetaan rennosti toi, koska sillä, että me mentäisiin vaan nopeasti läpi, niin ei sillä hirveästi kyllä säästäisi loppupeleissä. Verrattuna siihen, että me menettäisiin esimerkiksi toi charmi. Hops, meinot käyvä hassusti. Ei ole lähellä, ei ole. Sitten tässä nähdään tämmöinen mekaniikka, että Slain kepillä lyöntianimaatio, niin se hitbox on yllättävän iso. Niin tossa me käytännössä ammuttiin noi ilotulitteet ton talon ulkopuolelta, vaikka normaalisti olisi pitänyt kiertää se talo ja mennä sen sisälle. Jep, siinä on kyllä hauska se, että se yksi ilotila, mikä me tuhotaan, niin se aktivoisi tämän katskenen tuolla, mikä taas sen jälkeen siirtää Slain kyllä tuohon tiettyyn paikkaan suoraan. Ja näin me päästiin skipattiin tuossa toi avainvaatimus. Mutta miten ihmettä, hetkinen, tämähän oli all keys, me tarvitaan se avain. Ja sen takia mennäänkin takaisin. Tässä nyt skipataan niin kuin jonkin verran movementtia sillä, että me jouduttaisiin mennä metsään niin kuin takaisinpäin. Eli sillä, että me käyttäisiin charmi siihen, että me päästiin tuonne
käytännössä avaamaan toi maailman nelosen hub worldi. Me pystytään nyt mennä vaan tänne avaimella ja käyttää karttaa hyväksi, että me spavannetaan tuonne keskelle tuota hubia. Siinä liittyy sekin, että jos me vaan mentäisiin nyt tuota, äsken kunhan me postiin tässä levelissä sinne hubiin, niin mehän oltiin ihan huonossa paikassa, että me olisi pitänyt ladata peli siellä, päästä optimaaliseen asetelmaan. Niin nyt kun me käytetään karttaa hyväksi ja mennään sinne, niin me ollaan valmiina keskellä tuota karttaa ja päästään mennä tuohon seuraavaan kenttään. Ja nyt samalla tavalla kuin oli toi Murray's Big Gamble tuolla maailman kakkossa, niin tämä King of the Hill on käytännössä samanlainen, mutta se on vaan täällä lumimaailmassa uudestaan. Eli tuolla on taas Murray odottamassa lähtövalmiudessa ja sitä, että me puolestaan tällä turretilla nyt sitä sillä aikaa, kun Murray pikkuhiljaa etenee täällä maailmassa ja menee tuonne avainta kohti. Jälleen kerran tuossa oli toi, pystyttiin ladata peliä ja skipata tämä alkukutskene. Ja kuten siellä Murray's Big Gamblessa, niin tässä on ihan samat mekaniikat. Muuten tämä on autoscrolleri, mutta jos Murray pysähtyy noiden vartioiden tai esteiden vuoksi, mitä meidän pitäisi tuhota, niin silloin me vähän aikaa menetetään. Ja tässäkin tosiaan tiedetään kyllä kaikki vartijat, mitkä spawnailee, eli Jaki pystyy automaattisesti olla niin kuin tähtäämässä niin kuin sinne, minne niitä vartijoita spawnailee. Jälleen kerran myöskin Murray kuolee heti, jos siihen raketilla osuu. Eli silloin esimerkiksi tällaisessa tilanteessa pitää tietää kyllä, että miten noin movementit menee, että pystyy sitä tulittamaan oikeassa kohtaan. Tämä on kiva, että tämä peli varoittaa tuollaisella punaisella crosshairilla silloin, kun osutaan tai katsotaan Murrayta, mutta se Murrayn hitbox on kuitenkin isompi kuin mitä tuo indikaatio näyttää. Joo, siinä on hyvä yritys ollut kuitenkin. Toi kyllä itsellä aina jännittävä toi, missä pitää toi yksi raketti tuolla tuhota, että siinä kyllä tosi vierestä joutuu se raketti ampaan Murray, että pikkasenkin, jos on niin kuin sivussa toi Aimi, niin sä osut nimittäin Murrayin. Sitten alkaa olla viimeiset vartijat tässä normiosuudessa kyseessä. Se oli sieltä ne listittyä. Sitten tuolla näkyykin avain. Se on siellä ihan melkein jo meidän ulottuvissa. Että no niin, Murray, meppäs hakenut se sieltä. Mutta voi ei varasälytin lauke. Ai. Perhana, Murray, miksi sä astuit siihen ansalankaan? Streamin katsojille tiedoksi täällä just aika ovikulosoimaan, kun noin älytykset aukesi. Joo, tässä nyt tää loppu. Tässä tulee 10 vartia ja ne on ihan random spavneja. Tuolla on 6 eri spottia, mihin niitä pystyy spavnaa. Yläoikealle, ylävasemmalle tai sitten täällä on niinku 4 täällä alhaalla noita spotteja. Ja ne on kaikki randomeja. Tietysti me haluttaisiin, että ne spavnaisi just tänne tähän lähelle, jolloin säästäisi vähän aikaa, mutta sille ei pysty vaikuttamaan mitenkään. Sitten kun myös 10 vartijalla on listitty, niin sitten päästään toi avaimen luokse ja Murray ottaa sen nassukkaansa. Siitä jonnekin se meni ehkä reppuun. Samaa paikkaa, missä Sly 2. se Clockworkin sydän. Joo, juuri sinne. Siellä on se. Ei puta siitä sen enempää. ei mennä siihen. Sitten joudutaan pikkasen ottamaan tässä tätä vartijan sykliä, että päästään seuraavaan kenttään, eli Unseen Foeen. Tämäkin on ihan mielenkiintoinen sinänsä, että tässä on tosi paljon tulee korkeuseroja, että ei ole semmoinen tasainen kenttä, että tässäkin nähdään tuolla, itse asiassa nähdään nyt tuolla oikealla toi torni, niin siellä kiiltikin avaimen valmiina. Ja sinne halutaan päästä. Ui, tuossa olisi tarkoitus. Ihan päästä tarvitse pitkälle. Joo, nyt oltiin vähän huonosti kyllä asemoiduttu. Tuossa on tarkoitus itse asiassa tulla spotatuksi tuon vartijan toimesta. Tuossa olisi tarkoitus pelintekijöiden puolesta käyttää tuota näkymättömyyskykyä, mikä me saatiin tuossa Miss Robin kentässä. Mutta jos me vaan mennään tuohon. Tuohon reunaan. Joo, tässä olla siinä, niin siinä on se pikku nyppylä käydä sen taakse. Kyllä. Sitten päästään siihen, niin sitten taas toi. Kolmas kerta todella. Kolmas kerta todella sanoo, kyllä. Tässä on, että jotain miekkoja ne heittää tuollaisia, nämä meidän apinavartijat. Noin. Joo. Ja näin se törmää toi miekka tähän tuohon tasanteeseen, jolloin pystytään sen jälkeen cooldownin aikana sitten taas käydä listimässä vartija. Tässäkin on aika iso skippi kyseessä. Hypätään suoraan tänne ja se meni ekalla loistavaa. Toikin on tosi tarkka. Siinä pitää ensin aika tiukasti niin kuin tuollaisen aidan päälle hypätä, mitä pelintekijät ei varmasti ole tarkattuna, koska se on tosi hankala päästä. Ja sen jälkeen taas tehdä tosi tarkka tuplahyppy tuonne vartijan luokse. Itse asiassa meillä on yksi HP, eli niin. Voidaan yrittää tätä kerran. Joo, yritetään vaan. Ja normaalisti tuolla pitäisi käydä yhden rakennuksen sisällä, niin kuin siellä on jotain
No. Mennään jotain sloppia pitkiä, siellä on jotain laasereita kaikki, mutta me skipattiin se kokonaan nyt tuossa. Tuossakin tosi kiva skippi, saatiin let's grabi tuolta ylhäältä, käytettiin tuota reunaa hyväksi. Ja sitä kautta päästiin taas ylätasanteille. Ja tässä uudestaan, niin me kokonaan yksi rakennus käytännössä ohitettiin. Ja nyt päästään suoraan tänne loppuavaimelle. Sieltä näyttää hyvältä, kyllä, sieltä saatiin avain. Sitten kuullaan pandakukun ääni, ei kun eipä kuulla. Joo, se tuli pikkasen tuli siinä, kun mentiin sen King of the Hilliin mun mielestä. Joo, Flaming Temple of Flame on hieno kenttä. Tähän liittyy, jos pelastaa Handoa tai All Voltsia, niin tähän liittyisi aika paljon Death Abuseen, mutta niitä ei onneksi All Keys siis tarvii. Onneksi, niin. Ihan tarpeeksi tehdä Death Abuseen kuin muutenkin. Mutta skippejä tässä kyllä löytyy. Tässä tulee heti ensimmäinen, että ei ihan. Tässä käytetään tuota koukkua tuolla hyväksi, sitä, että me annetaan eka slaille tosi paljon nopeutta, ja tokalla, jes, loistavaa. Saatiin tosi paljon nopeutta, ja sitä kautta lingottiin slaille tuonne ylätasanteelle, ja tuossa saatiin tosi paljon. Siellä olisi, kun jotkut saattaa muistaa, siellä on niitä, mitä onkaan kungfu-tyyppejä, jotenkin putkien päällä, pitää hassua ääntä. Se huone kokonaiskipatti ja kaikkea. Me ollaan itse asiassa melkein loppupuolella tätä koko kenttää. Ihan vaan tuolla se yhden koukun ansiosta. Toikin on ihan järjetöntä, että tuommoisia pystytään vaan tekemään. Sieltä saatiin kiva charmi. Tuossa tosiaan, jos saa 100 kolikkoa käyttöön, niin saa joko charmin, tai jos meillä on jo kulta charmin käytössä, niin silloin saa yhden elämän. Ja sekin tieto on tosi tärkeä aina silloin tällöin. Varsinkin näissä, jos ei ole any prosentti kyseessä, koska silloin kyllä kolikot tulee kerättyä aika paljon. Sieltä saatiin taas yksi avain, ja nyt on kaikki tämän ekan hubin avaimet käytössä, mutta me ei haluta käydä avaamassa tuota porttia tuolla välissä, koska siinä olisi ikäviä kutskeneja, ja ne on hitaita, ja halutaan ne skipata. No. Sen sijaan me halutaankin käydä vähän out of boundsissa täällä. Tähän tarkka taas käytetään tuollaisia pikkusia aitoja, joten päälle ei pitäisi olla mahdollista hypätä, mutta me hypätään kuitenkin, ja sitten taas kierrätään tähän out of boundsin kautta, ja näin ollaan hubin kakkospuolella. Päästään ekaan kakkosupin maailman, tai levelin, eli Rapid Fire Assault. Tässä on myös hyvä, että on tuo charmi ihan vaan varuilta. Joo, tämä on hyvä kans. Tässä itse asiassa on tosi iso ero siihen, miltä tämä näyttäisi, jos me pelattaisiin sitä PS2-versiota. Koska yksi iso versioero, mikä on PS2 ja PS3 välillä, on se, että fysiikoita ja näitä collisioneita pikkasen muutettiin ja miten ne toimii. Jolloin on aika paljon näitä tällaisia prokseja, mitä normaalisti nähdään tuollaisissa vanhemmissa speed-peleissä, niin niitä ei tässä pelissä käytännössä ole oikeastaan yhtään. Ja tuossa itse asiassa levelin alussa tuossa PS2-versiossa semmoinen proksi käytössä, mikä käytännössä heittäisi meidät out of bounds, ja me pystyttäisiin parissa sekunnissa vaan menemään tuonne avaimen luokse. Mutta sitä ei oikein konsistentisti pystytä niin kuin PS3-sella tekemään, jolloin edetään tämä leveli niin kuin pelintekijät on se tarkoittanut tietty vähän koittaa nopeutta meidän etenemistä aina silloin tällöin. Tässä on tosi tärkeää, että noi kaikki vartijat pitää tappaa, niitä ei saa jättää tänne, koska pelin lopussa voi olla mahdollista, että ne syö niin paljon muistia peliltä, että peli vaan lokkaa. Joo, tämä on yksi kanssa sellainen iso tässä PS3 tässä kentässä, että jos vaan menee tänne, joo mennään vaan, ja tänne on vartijat sinne, niin aika iso todennäköisyys siihen, että sun peli vaan kaatuu. Ja menettää pari minuuttia siinä heti kättelyssä, niin tässä koetaan just, tässäkin huomataan näitä apinavartijat, että me halutaan ne kyllä listiä täältä alta pois. Ihan vaan, ettei sitä hardlockia kävisi. Se on kyllä mielenkiintoinen, en tiedä, no se on kun Sansaru on tehnyt tätä remasteria, niin siinä ei ehkä ihan tarpeeksi ole sitten ollutkaan tätä pelitestausta, että siinä on tämmöinen ominaisuus ollutkin. Sansaro ei ajatellut, että joku haluaa pelata tätä nopeasti. Niin, ikävää semmoinen, kun videopelejä voidaan nopeasti pelata. Hirveätä semmoinen. Näyttää ihan hyvältä, en halua jinksaa, mutta sormet ristissä. Ei hardlockia. Ei tullut mitään loistavaa. Yes. Yes. Siitä saatiin Rapid Fire Assault vedettyä päätökseensä. Siellä tosiaan tässä levelin lopussa oli tommoinen pilari, mikä haluttiin hakata alas ja sitä kautta saatiin se avain käyttöön. Sitten, koska Karmelitaa ei voi nähdä koskaan liikaa, niin päästään taas vähän Karmelitaa näkemään täällä seuraavassa kentässä, eli Duel by the Dragon. Eli mikä sitä on kaksin taistelu lohikäärmeen luona?
kaksintaistelua viittaa ehkä siihen, että tässä tosin Karmita on täällä mukana. Ja tässä normaalisti olisi tämmöinen pikku katskinen tässä alussa, ja just onnistuneesti kyllä skipattiin se näin. Tuossa huomattiin, mentiin ihan tuota reunaa pitkin käytännössä, ja sillä saatiin skipattua se, ettei tuota alkukutskinen Karmitan ja Slain välillä nähty. Sekin on semmoinen, sitä ei pysty skippaamaan millään tavalla muuten kuin, että menee tuon triggerin ohi. Jos sen aktivoi, niin se joudut katsomaan vähän lisää chattailuja tuon Karmitan ja Slain välillä, ja se on hidasta, ei me haluta semmoista. Tässäkin taas, kuten siinä oli Tyyto Tango kentässä siellä maailman kakkosessa, niin Karmita kulkee tuolla meidän mukana samaan, kun me edetään tätä kenttää pitkin, ja silloin tällöin ampuu näitä ammuksia. Nyt jopa tällä kertaa itse asiassa koitti melkein vähän hidastaa meitä. Valista. Tuossa kyllä huomataan, että miten hitaasti nuo ammukset kulkee, että pitäisi olla kyllä spiiruneissa aika helppo niitä väistellä. Silloin tällöin kyllä, jos huono tuuri käy, niin Karmita saattaa jo ennakoida vähän meidän liikkeet ja ampua sinne, minne ei pitäisi. Mutta nyt ei niin onneksi käynyt. Tuossa nähtiin kaas melko iso skippi, että tuon reunan päältä pystyy hymppään tarpeeksi korkealle, että oho. Onneksi oli charmi ja onneksi on iframeit. Niin, kyllä. Mitä joudutaan oottelemaan, kun Karmelita ampui meidän edestä tuon jääpuikon pois. Joo, tosiaan se, missä oli toi vartija ja hypätti sinne reunalle, niin se on tosi tarkka. Se, siis mullekin aiheuttaa tosi paljon hankaluuksia aina silloin tällä, koska siinä on se kamera, on, mitä on. Sun pitää vähän niin kuin kääntää sun tattia silloin, kun sä hyppäät, ettei pysty vaan suoraan hyppää sinne reunalle. Tähän jotain hassua. Oho, mihin se Karmelita katosi? Oi. Ja sitten siellä se lentää. Sinne se meni. Ei näy lohikärmen päällä. Näin. Hei, Karmelita, come on. Mene menit. But you go. Miks et tuu mun kanssa illalliselle? Ikävä tunnelma. Mutta me saatiin avain. Se on tärkeä. Sly, joo, ihan sama. Karmelita meni, minne meni. Saatiin Dual Belt Dragon nyt hoidettua. Ja nyt tosiaan näin yksi leveli tässä. Ja itse asiassa yksi avain enää vaan jäljellä tässä. Et nyt haetaan viimeistä avainta täällä Desperate Race-levelissä. Ja nimensä mukaisesti nyt on taas rallikisa kyseessä. Samalla tavalla kuin oli siellä maailma kakkosessa, niin taas Möri on joutunut tonne auton rattiin ja pitäisi vähän kisata. Muistakaa pitää energiatasot tarpeeksi ylhäällä. Kyllä. Se on tärkeä. Joo. Ottakaa jätkä. Nyt on, alkaa kesäkelit kuitenkin on huipussaan, niin jäätelö on hyvä. Suosittelen. Kyllä. Mutta lähtekää hakemaan vasta runin jälkeen. Joo, kyllä joo. Siinä on kiva setup, siinä vaiheessa on hyvä hakea. Ehdottomasti. Tähän itse asiassa liittyy tähän toiseen reissiin, mitä taas ei siinä ensimmäisessä maailman kakkosen reississä ollut, niin tämän pystyy itse asiassa skippaamaan aika lailla sillä, että me käytetään vähän hyväksi noita tämän radan reunoja ja myöskin näitä nitropatruuna täällä. Eli me ei mennäkään tuonne, minne pitäisi, vaan käytetään tätä nitroa hyväksi ja koetaan, kuten tuossa nähtiin, saatiin aika kiva tuommoinen launch käyttöön ja tuota hyödyntä me yritetään päästä tämän aidan yli tästä. Mutta se ei ole missään tapauksessa helppo, tämä kamera tekee sen aika vaikeaksi ja lisäksi tämä, kuten nähdään, tämä auton liikuteltavuus on paikoittain todella vaikeaa. Ja nyt näyttää hyvältä, kyllä ja sieltä kolmannella, yes. Ja koko reissi saatiin siinä hoidettua. Aivan mahtavaa. Ja siinä oli itse asiassa kaikki avaimet, eli all keys-osuus on käytännössä sitten ohi, että ainoa mitä pitää enää tehdä on päästä peli loppuun asti. Ja nyt tosiaan kun kaikki avaimet käytössä, niin voidaan käyttää viimeinen ilotulite täältä hakemassa ja singahtaa tänne maailman nelosen bossitaisteluun. Joka on meidän vanha tuttu Panda Kunkku. Vanha tuttu Sly kolmosesta. Ihan niin kuin mä olisin kuullut tämän dialogin joskus ennen. Harvoin vaan, että se oli eri kielellä eilen. Kyllä, kyllä. Tosiaan Panda Kunkku tässä, meidän pääpahista, on tämmöinen kungfu-taiteiden taitaja ja ilotulitteiden suuri ystävä. Ja on kyllä nyt vähän muutakin. En tiedä, onko peruskungfuus tuollaisia tulihyökkäyksiä käytössä, mutta... Mutta tämä, joka on peruskungfuuta, se on flamefu. Aivan totta. Eikö liekkifuu? Liekkifuu. Juurikin näin. Joo. Tässä eikä vähän jutella mukavia ja päädytään taas siihen tilanteessa. Nyt kyllä ei mikään muu auta kuin vaan nyrkit ja nyrkkien vuoro puhua on. Meidän pitää lähteä mätkimään tätä pandakunkkua ja saada ne Varkaan käsikirjan sivut takaisin. Ja nyt tosiaan nähdään, että minkä takia pandakunkku vihaa Slaita niin paljon sinne Sly kolmosessa. Kyllä.
ja myös toisinpäin. Tämä bossifight koostuu muutamassa osiossa joka kerta, kun sä 10 kertaa lyöt pandakunkkua, niin sen jälkeen uudelleen kun lyöt 11 kerran, niin sitten sen jälkeen tulee tommonen mikä onkaan mahaplätsiliike ja se heittää meidät pois. Paitsi jos me tehdään tommonen erittäin tarkkaan ajoitettu neljöni X:n yhteistyötä hyppy, jolla me pystytään estämään taas se taaksepäin vienti, jolloin tulee tämmöinen green panda-efekti ja me päästään lisää taas lyömään tätä pandakunkkua. Ja sitten saatiin taas se hyvä. Saatiin 2 green pandaa, se on kyllä tosi loistavasti sieltä. Ja ennen kuin me saatiin tämä autosave, niin sen jälkeen pausettiin peli ja ollaan valmis maailman 4:n puolelta. Tuossa on todella tärkeä saada se pause, koska siinä tulee todella pitkä kutskene, mikä me muuten jouduttaisiin skippaamaan resettaamalla peli. Eli siinä menettää heti minuutin. Kyllä. Tai riippuen kuinka kauan menee pelillä käynnistää, mutta noin minuutin menettää sillä, että jos feilaa ton pause-inputin. Jep, se meni tosi näppärästi. Ja nyt ollaan itse asiassa viimeisen maailman puolella, eli peli on ihan loppusuoralla, että ei tarvitse kuin enää päästä Clockworkin luokse ja lyödä siltä pölyltä pää irti, niin sitten me oltaisiin valmiita. Mutta vielä on tehtävää, että ei olla ihan vielä jollakaan kyllä finaalista. Vielä joutuu kyllä leveleitä käymään läpi. Toisin kuin nämä aikaisemmat tasot tai maailmat, niin tämä on itse asiassa tämmöinen tosi putkimainen tämä viimeinen maailma. Eli me mennään tällainen käytännössä sarja leveleitä, että aloitetaan täältä ja edetään aina sinne viimosta kenttää kohti, missä sitten meidän loppubossifightti sitten sijaitsee. Ja tämä ehti ensimmäinen kenttä, Hazardous Path, tai vaarallinen polku suomalaisittain, niin tässä mennään just tällä Mörin autolla hiiviskellään eteenpäin, koetaan päästä lähemmästä Clockworkin päämajaa tuolla kauempana. Nyt siellä näkyy. Siellä on pöllönpää. Pöllönpää torni. Kyllä. En tiedä mikäköhän onkaan. Ehkä Bentley kertoo siitä enemmän kohta. Näitä pöllöjen tappamisessa on tosi tärkeää ymmärtää, että miten nuo pöllöt liikkuu, minkälaiset niiden liikkumispatternit on, että voi vähän ennakoida, että mihin ne menee. Tässäkin Bentley sanoi, että se ei ollutkaan mikään torni, se on joku tämmöinen kuolon säde, että sillä noita kiviä tuljettiin ja mitä ihmettä, kiviä pitäisi nyt syöksyä meitä kohti ja niitä pitäisi ampua, ne on kaikki jo poissa, että tiedättekin, että niitä pystyy itse asiassa ampumaan jo ennen kuin toi Death Ray edes osuu niihin, eli päästiin aika helpolla tossa, että ei tullut mitään ongelmia. Tässäkin silloin näitä miinoja täältä edestä joutuu puskemaan pois. Tässä on myös se ikävä, että meillä ei ole mitään charmea, että jos me yksikin hitti otetaan, niin jotain aloittaa koko tämä autoajo-alusta tuolta kentän alkupuolelta. Tässä tulee seuraavaksi näitä pari tuollaista, mitä pyörivää palloa tulee meitä kohti, jotka muutaman hitin ottaa. Ja sitten sen jälkeen onkin viimeinen osuus enää käytössä, mikä on varmasti monelle ollut tuottanut myös haaste, on tämä viimeinen pöllöosuus. Tässä nimittäin tosi paljon tulee kyllä näitä pöllöjä sieltä täältä ja ne pitää saada kaikki listittyä ennen kuin ne meitä kohti ikävästi syöksyilee. Tämä kyllä aina silloin tällöin kyllä pystyy niinku sydämen tykytyksiä aiheuttamaan kyllä tämä viimeinen osuus, että varsinkin jos sinne jää joku yksittäinen, joka yhtäkkiä onkin metrin päässä susta ja just saat ehkä listittyä sen, mutta tämä meni kyllä tosi kliinisti. Se meni napparasti. Jep, tosi hienosti meni tämä pöllöfaitti. Päästiin ilman yhtäkään. Ei päässyt edes hipasemaan tätä meidän Mörin vaunua, että naarmuilta selvittiin. Yksi kerkäs aloittaa syöksy. Meinas tulla ikävästi. Tuossa aloitetaan tämä meidän leveli uudestaan ja skipattiin sillä yksi katskene. Tässä on taas semmoinen minipelityyppinen kenttä, eli Burning Rubber, eli kumia polttamassa. Tässä on tarkoitus 60 tietokonetta kerätä. Tuossa alussa skipattiin just tämä vähän lorea, eli tässä on ihan Bentley tarvii tietoa näistä tietokoneista, että pystyy avaamaan ton lopussa olevan oven ja päästään eteenpäin mennä. Mutta just ikävästi on, jos me 60 tarvitaan, niin ainoastaan 119 tietokonetta on jäljellä. Eli meillä on näitä tällaisia ikäviä limanuljaskoita, tällaisia tulilimoja, jotka koittaa myös niitä tietokoneita saada. Jostain kumman syystä, en tiedä mihin ne haluaa. Haluatko ne pelata lolia tai jotain tämmöistä, mutta meidän pitää olla nopeampia kuin ne. Tässä käytetään hyväksi tätä puskuria, mikä on tässä auton etuosassa sekä puskemaan noita slageja, että sitten pystytään myös noita tietokoneita riitsaamaan vähän kauempaa. Samalla myös kameraa käytetään hyväksi siihen, että tiedetään, missä nuo slagit menee aina silloin tällä. Tuossa alussa itse asiassa tehtiin tämmöinen suht tärkeä
ei nyt niin sanotusti ei ihan skippi, mutta kuitenkin tämmöinen tietynlainen temppu, missä me itse asiassa lyötiin yksi noista salakeista mapin ulkopuolelle siten, että se ei spawnaa enää uudestaan tänne areenalle. Ja ainoastaan 3 slagia oli täällä tämän minipelin aikana, kun taas normaalisti niitä olisi 4. Se ottaa kyllä tosi paljon ja säästää aikaa tällainen, silloin jos on ihminen kyseessä, mikäs, siellä koitti yksi lima tulla eteen. Koitti lähteä matkaan. Se oli ihan mielenkiintoista. Sä haluaisit tulla slime mukaan. Haluaisit tulla katsoa karmelitaa meidän kanssa. No joo, no ei ihmekään. Tuossa kipataan kutskene taas sillä, että me ensin autetaan se ja sitten vaihdetaankin mappia ja tullaan tänne takaisin. Eli nyt peli onkin kattonut, että se kutskene onkin jo katsottu. Sitten tulee jälleen aika iso skippi, eli Bentley-skippi. Tällä on tarkoitus itse asiassa skipata yksi kokonainen leveli, joka on varmaan lapsuudessa monelle tuttu se hakkerointiminipeli. Eli ainoa kohta tässä pelissä, missä joudutaan hakkeroimaan. Ja sen pystyy skippaamaan sillä tavalla, että me käytetään tätä turrettia, mikä onkaan, jos käytetään sitä hyväksi, saadaan, tossakin nähtiin niitä, saatiin aika isoja korkeuksia. Ja jos me oikeanlainen hyppy saadaan aikaiseksi, me hypätään suoraan tuonne tuolla takanäkyvään vihreeseen triggeriin. Ja sitten kautta me päästään suoraan tuonne seuraavaan kenttään, mikä on taas toi Karmitan aavumiskenttä. Joo, tää on tosi, tosi vaikea skippi. Ja tosi paljon kyllä aiheuttaa hankaluuksia niin kuin parhaillekin runaajille aina silloin tällöin. Koska tässä ensinnäkin pitää taimata oikein nämä X-t, sitten pitää just oikeaan kohtaan tätä turretteen hypätä. Ja sen jälkeen vielä uudelleen niin kuin ohjata sillä ihan oikeaan paikkaan. Sillä oletuksella saadaan tuommoinen hyvä launchi. Ai! Se oli lähellä, se oli tosi lähellä, mutta ikävästi tuossa nyt osuttiin kuitenkin tähän katskeneen triggeriin. Tuossa oli just semmoinen launchi, mitä just haluttaisiin, että sitä kautta pystyttäisiin ehkä hyppäämään tuon Karmitan häkin yläpuolelle sellaiseen kohtaan, mistä katskeneen triggeriä ei olisi, ja sitä kautta olisi hypätä niin kuin sen yli. Nyt ikävästi just osuttiin siihen, että aloitetaan katskeneen, missä ikävää kaasua, pahaa kaasua, mitä oli Sly 3:ssakin, niin kuin tulee tänne kammioon, ja toki Sly tainnut kokonaan. Joo, tässä olisi tosiaan tämä kenttä, mikä olisi tarkoitus skipata, eli Bentley Comes True, ja mennään vielä yrittämään kuitenkin tämä Daring Rescue, Rescues olevaa Bentley-skippiä. Tuo hakkerointi on melko pitkä leveli ja se on myös melko vaikea, niin joo. Mä en vaan halua pelaa sitä, mä mieluummin kokeilen tätä vaikka hamaan tappiasta. Joo, ensinnäkin se, että se on tosi pitkä, ja sitten sen jälkeen myöskin se ei ole yhtään helppo, että siinä on just sellaisia mitä onkaan elementtejä, mitkä tappaa sut kerralla, jos sä joudut aloittamaan kokonaan alusta, jolloin tosi, tosi hyvä on myös sekin, että yrittää vaan uudelleen tätä temppua. Tätä hyvä launchi, mutta meni vähän väärään suuntaan. Ja nyt ollaan koko ajan ollaan kyllä tosi lähellä, että kyllä nyt on hyvät kutinat kyllä tässä, että ei ole kaukana. Tässäkin on muutama eri versio, mitä tämän pystyy tekemään, että tässä on tämä perinteinen Bentley-skippi, eli käytetään tätä turrettia tässä hyväksi. Sitten jos meillä olisi tuo pyörimisliike, eli rolli, niin sitä kautta pystyttäisiin yksi temppu tehdä, millä käytännössä vaan lennetään tosi korkealle, ja sitten sitä kautta pystytään hyppäämään suoraan tuonne lopputriggeriin. Tai sitten tuolla ylätasanteella, mikä on tuolla tällä hetkellä meidän oikealla puolella, se on toinen turretti, joka me pystytään myös käyttämään sitä hyväksi. Noin. Ja sieltä, kyllä, aivan mahtavaa. Siinä skipattiin kokonaan hakkerointi, mikä olisi ollut tosi pitkä, ja sitten taas ihan hiton vaikea myöskin. Päästiin suoraan tänne seuraavaan kenttään, eli Temporary Truceen. Jossa, no nyt skipattiin toi sillä, että me ladattiin peli just oikeassa kohtaa. Toisaalta ei ole yhtään helppo lataus, tuossa pitää olla tosi tarkkana, ettei Sly pääse liian pitkälle. Pitää ladata heti tuossa alkuun toi peli. Sitä voi aikaa, milloin pystyy pauseemaan tai lataamaan peliin, sitä pystyy pidentämään sillä, että me hypätään. Jep. Koska se kutskene ei ala ennen kuin Sly on maassa siinä triggerialueella. Joo, juurikin näin. Senkin takia me just nähtiin toi, että hypättiin tuossa ennen sitä latausta. Tämä kenttä on käytännössä autoscrolleri, ainoastaan jos Sly joutuu pysähtymään tuossa jossain kohtaa, niin sitten tavallaan tämä käytännössä hidastuu pikkasen. Mutta muuten tämä ei pysty niin kuin mitenkään nopeuttamaan, että nyt kun me ollaan kaikki noi valot on tuhottu, niin käytännössä me vaan odotellaan, että Sly pääsee tuonne loppuun asti ja ottaa tuon kepin haltuunsa. Sieltä. Tosiaan Karmita ja Sly sopi tällaisen väliaikaisen rauhan, niin kuin toi kentän nimikin onkin, että käy ton Clockworkin hoitelmassa, sen jälkeen Sly saa 10 sekuntia aikaa niin kuin paita Karmitaan, kun keikka on valmis. Sitten on yksi tämmönen Sly ykkösen ehkä
legendaarisimmista tämmöisiin movementtiin painottuvista kentistä, eli Sinking Peril, eli tässä on tosi paljon tosi tarkkaa movementtia, paljon tällaisia pieniä skippejä. Tässäkin nähtiin, skipattiin kokonaan toi alussa ympärimeno. Siinä taas skipattiin aika paljon movementtia, hypättiin suoraan tarkasti niin kuin tollaisen rattaan päälle ja sitä kattonne. Aha. Oi, ikävästi nytten. Ympyrä inputti katosi johonkin. Joo, koettiin noita gainjumpeja tehdä, niin pikkasen mentiin ohi tosta. Tällä pelillä on välillä topana hukata inputteja. Ikävä tunnelma. Onneksi tää on lyhyt kenttä, niin se ei nyt hirveästi menetä, jos vähän kuoleekin tässä välissä, mutta tietty koetaan nopeasti päästä läpi. Oho. Oho, vähän tuhraantui aikaa, nyt menetetään yksi sykle, eli me ei voida enää päästä yhtä semmoista tosi vaikeata pipe jump nimistä skippiä tekemään, niin nyt me joudutaan vaan menetään täältä vähän pidempää reittiä, mikä menettää semmoinen noin puoli minuuttia. Joo, tuossa tosiaan edellinen putki, mitä me kiivettiin, niin sitä pystyisi käyttämään hyväksi just tällaisen tosi tarkkaan gain jumpiin, millä pystyttäisiin hyppäämään vielä tosi paljon ylempänä olevalle putkelle, mutta se vaatii sen oikein syklin, koska tässä huomataan ehkä tarkkasilmästi, että tämä kenttä käytännössä liikkuu pikkasen tuohon alla olevaan magmaan verrattuna tällainen heiluen, ja se taas heiluu tosi sellainen tietyissä sykleissä. Jos me toi tietyissä syklissä niin tehdään se gain jump, niin pystytään tällä hetkellä, mitä me kiivetään tähän putkeen hyppäämään tuota alatasanteella, mikä just saa sen parikymmentä sekuntia. Ja siitä päästi Sinking Peril päätökseen, ja nyt on pelin viimeinen kenttä, eli Strange Reunion, jossa kummallinen jälleen näkeminen, tai kohtaaminen. No nyt onkin tässä meidän peli saavuttanut kliimaksin, ja päästään tätä Clockwerkia, eli aivan massiivista huuhkajaa niin kuin ampumaan tällä Karmitan rakettirepulla. Olipa Karmelita kivaa, kun sä lainas meille tätä. Oli kyllä kiva. Olisi kyllä ollut ihan hauska, jos me oltaisiin pelattu tämä itse asiassa Karmelitalla tämä loppufaitti. Se on ollut vähän villimpi. Joo, tässä on tämä itse parissa eri osioissa tämä viimeinen bossifaitti. Tässä oli ensimmäinen osuus, jossa Karmita ampui Clockwerkia aina tiettyihin kohtiin, mitä sitten meidän piti olla rakettirepulla ampua. Se mitä sä opetat? Mehän tapettiin Clockwerk. Niin, Clockwerk. Perhana, sieltä ei, se tuli. Vitsi. Miten voi olla? On se kestävä lintu, kun ei laavakaan tapa. No on kyllä korkeat sulamispisteet kyllä noilla Clockwerkin osilla. Tai sitten on tosi matala lämpöistä laavaa. Sekin voi olla. Ehkä toinkin vaan värjettyä vettä. Se voi olla. En tiedä, mikä siinä on taustalla, mutta ikävästi nyt. Eikä ne armoakaan ottanut. On se kyllä kestävä kaveri. Mutta yritetään vielä. Jos se Karmitan vielä vähän ampuisi. Tämäkin on tämmöinen aika perinteinen pleikkari-bossi, että väistellään ja sitten kun oikea aika tulee, niin sitten ammutaan. Nyt nähdään tämmöisiä violetteja rinkuloita, mitkä on varsinkin Sly 2:sta tuttuja, että Sly 2:ssa sitten tämä loppubossi käyttää samanlaisia hyökkäyksiä. Ei spoilereita. Ei spoilereita, joo. Sen takia mä sanoinkin vaan, että loppubossi. Kyllä. Tässä tosiaan Karmelita ampuu joka kerta samaan paikkaan, eli mikäli nämä syklit sattuu kivasti kohilleen, niin me voidaan vähän ennakoida ja ampua jo valmiiksi. Joo, just näin, eli toi Karmitan, mihin se ampuu, niin se on aina sama, mutta taas se on ihan randomia, että miten nämä renkaat tulee. Tosi niissäkin on vaan tietty määrä eri patterneja, mitä voi tulla, mutta taas se, mikä patterni tulee, se on ihan randomia. Tuo oli itse asiassa yksi hyvistä patterneista, että toi kun Karmelita ampui Clockwerkkiin päähän, niin meillä oli keskellä se rinkulla, niin me päästiin suoraan ampua siihen keskellä. Ja sitten on enää viimeinen platformaus-sektioni edessä, eli sitten kun me päästään tuonne Clockwerkin luokse, sitten on aika lailla, eli nyt on ihan viimeiset hetki tänään runissa käsillä, ja sieltä kyllä saatiin Clockwerk-jumpi, ja sitten vielä Clockwerkin HP menee nollaan, niin tulee kyllä aika. Sitten viimeiset hitit, näin, ja aika. Kyllä. 1.33.15. Tiedätkö, kunnutti mitä? Onko PB? Se oli yli 5 minuutin PB. Ei vitsi, kyllä. Olisiko toista aplodit vielä sille? Aivan mahtavaa. Aivan huikea runi, pakko sanoa. Että siinähän
Niin, siinä oli kolmas maailmassa Kuuba ja sitten oli toi, mikä se oli, Bentley-skippi. Muuten se oli aika puhdas runi kyllä. Aika puhdas oli kyllä. Joo. Sen verran voisin vielä mainostaa Sly Community, että jos kiinnostaa Sly-pelien runaaminen, niin spirran.comista vaan joku Sly-peli ja sieltä löytyy Discordin linkki, niin ei muuta kuin mukaan. Ja kysytte vaan neuvoa, niin sieltä löytyy neuvoja ja monelle pelille on ihan tutorialisarjatkin YouTubesta. Kyllä löytyy resursseja kyllä aika paljon ja just sellainen kuide ja kaikki tämmöistä. Ja jos vaan mikä taas Sly-peli kiinnostaa, niin ehdottomasti tervetulleita olette kyllä. Ja kyllä. Nämä on kyllä kuitenkin hauskoja. Monille lapsuudessa tuttuja pelejä, niitä on kyllä mukava uudelleen kokea tällä speedrunien muodossa. Kyllä. Ja nyt katsotaan, että saako sellaisen 10 sekuntia. Niin tosiaan, kun me sovittiin se 10 sekuntia Karmitan kanssa, niin nyt mitähän sellainen meinaa käyttää. Kyllä saatiin. 10 sekkaa. Kyllä vähän ikävä paikka tämä nyt. Sly, mitä sä teet? Sly, juokse jo. Ei tämä ole, miten se toimii. Hei. Karmitakin miettii, että hetkinen, nyt on jotain mätää. Mitä tapahtuu? Mexican standoff. Ja muiskista. Oi. Ja näin pasmat sekaisin. No niin, siinä hämättiin. Ja mitä ihmettä? Hetkinen, on se kettu. Eikö siis pesunatarhu? Tämähän meni ihan kalterileikeeksi. Jeet. Voi. No niin. Lastenpeli. Mutta hei, kiitoksia Finrus, että pääsin runaamaan. Ja eiköhän me varmaan mennä tauolla. Ja seuraavaksi on vissiin Super Mario. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia myöskin Pokejakille hienosta runista ja onneksi olkoon PB:stä. Pitää paikkansa, seuraavana olisi Super Mario Bros. 3 saatavilla. Sitten tuossa 17.45 näyttäisi, että tässä on hyvää aikaa meillä säätää ja kotikatsomoissa vielä hakee lisää snäksejä. Käykää hakea sitä jätskiä. Sitä jäätelyä erityisesti. Mennään sen pituiselle tauolle tästä ja palataan silloin asiaan. Älkää lähtekö kovin kauas.